Olisiko vihdoin ja viimein Team Pohjoismailla aika päästä pudotuspeleihin? Tää on NHL 26, franchise-tila, GM Tammenpää on täällä, mä oon epäonnistunut. Team Pohjoismainen GM tähän asti. Jos ette tiedä, mikä tää franchise on, tää on 10 kauden franchise. Mä loin uuden joukkueen NHL laajennusdraftin kautta, jossa saa pelata vain pohjoismaalaisia NHL-pelaajia. Ja mä laitoin myös semmoisen säännön tähän näin, että ei saa vaihtaa omia varausvuoroja pois. Jos ei tule Stanley Cupia 10 vuodessa, mä ostan Ruotsin pelipaidan. Ja nyt ruvetaan olemaan aika lähellä nimittäin. Tällä hetkellä ollaan 7 kauden puolessa välissä. Vieläkään ei ole päästy playoffeihin, vaikka viime kausina joukkue paperilla on näyttänyt yllättävän hyvältä. Nytkin ollaan vaan pari pistettä playoff-paikasta trade deadlineilla kautta noin 20 pelin jäljellä. Nyt pitää GM-movit osua ja nyt pitäisi olla playoffien aika. Mitä jos menee koko GM ilman edes playoff-paikkaa? Se olisi ihan ennalta kuulumatonta. Mutta ei nyt mennä asioiden edellä. Eiköhän aloiteta. Tämän liven yhteistyökumppanina toimii Ense Esports, Logitech G, jonka kuulokkeet mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä. Messissä on myös Red Bull, kyllä te tiedätte. Red Bull antaa siivet. Mukana myös Power, jonka Scepter-sarjan tietokone. Mulla on ollut käytössä tämän vuoden ajan. On ollut erittäin tyytyväinen. Homma toimii, livet pelittää. Mukana myös HB Promotion, jota kautta mun merchi pyörii. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppanien tarjoukset löydät tuolta deskistä. Ja mulla on myös lisämainos tähän väliin. Nimittäin me ollaan J. Parkkilan kanssa tehty NHL-podcasti, josta just tänään julkaistiin eka jakso. Mä jätän siitäkin linkin tonne deskiin. Eiköhän aloita. Hei, mitä kaikille kuuluu? Se on taas pienen breikin jälkeen. Franchise Mode, Team Pohjoismaat. Me ollaan siis 7 kauden puolessa välissä. Just trade deadlineilla oli hyvä podcasti, kiitos paljon. Ja tässä nyt lähdetään heti tekemään moveja, eli faktahan on, että siis 7 kautta, et sä voi 7 kautta jäädä pois playoffeista, siis ei vaan voi. Morjesta kaikille, mitä kuuluu. Näytetään nyt tää joukkue tässä ensin, koska kohta ruvetaan tekemään moveja ja näette vähän missä mennään. Eli meillä on just viime kesänä hommattiin Elias Pettersson joukkueeseen 67 pistettä, ollut ehdottomasti joukkueen kantavia voimia. Ja viime jakson lopussa mä mietin, GM Tammenpää mietti, vaihtuuko Kelvin Kovanakki, meidän ykköskentä huippu, prospekti 22-vuotias, viime kauden selkeävoittaja muualle. Jotain pitää tapahtua, että me päästään playoffeihin. Ihan oikeesti, pitää isoja moveja. Tämä on meidän isoin treidassa. Oi. Perkele! Hieno nähdä. Ja Veikko tulee saman tien 12 eurolla. Ihan olla takaisin. Kiitos paljon Veikko 12 eurosta. Mutta mitä mä nyt tässä mietin liveen välissä, niin en mä voi vaihtaa Kovanakkia pois. Se on tämän joukkueen, se on se sydän, joka me varattiin silloin. Oliko ensimmäisenä? Joo, ensimmäisenä 2027 draftissa. Kovanakki seuran legenda. Ei ole lähes yhtään mihinkään. Meidän vaan pitää rakentaa nyt Kovanakin ympärille semmoinen joukko, että me päästään playoffeihin. Ja tällä hetkellähän me ollaan just tässä playoff-paikan tuntumassa. Me ollaan tasapisteissä Vancouveriin, pari peliä enemmän. Mitä podcasti? Kyllä, kertokaa ihmeessä, mitä mieltä olitte. Jännittäviä juttuja itse tehdä podcastia. En siis aina halunnut tehdä, sit toisaalta ajatellut rehellisesti, että musta ei ehkä oo siihen, mutta en mä tiedä, katsotaan. Pitää kokeilla, hei. Ikinä tiedä elämässä, jos ei kokeile. Noniin, mutta tältä näyttää joukkue. Mun mielestä siis aika playoffeen näköinen joukkue. Vai mitä chatti on mieltä? Siis se oli sama viime kaudella, oliko jopa parempi joukkue paperilla. Mä en vaan ymmärrä, miksi me ei päästä, miksi me ollaan niinku selkeästi playoff-paikalla. Mä en ymmärrä, joku tässä joukkueessa on ja GM niinku rasittaa se. Ei vaan niinku, en tiedä. Mutta tässä on ollut siis meidän ykköskenttä koko kauden. Mä ajattelin nyt, niin kuin äsken näitte, että laittaa Elias Petterssonin kakkosentteriksi. Se on nyt ainakin yksi juttu, mitä mä teen. Että mulla olisi selkeästi ykkös- ja kakkosentteri. Keskuskaista, jälkeen kun tärkeä pelipaikka, niin koitetaan sillä. Ja Anton Lundell ykköskenttä. Miksei? Annetaan Lundellille chanssi. Se on noussut 88 kokonaisuuteen ja kakkoskentästä tehnyt 53 pistettä. Mä ajattelin, että Kovanakki Lundell on aika kova tommonen työmyyrän duo tuohon ykköseen. Ja Mason Raymond laittaisi vähän, on vähän hyökkäävämpi pelaaja tossa noin. Alright. MP Florida IRA. Kuuntelisin ton mun ja Parkkila NHL-podcastia, jos kiinnostaa. Noniin, mutta hei, eiköhän mennä trade deadlineille ja katsotaan suoraan sit, ketä siellä olisi saatavilla. Mä mietin, että kolmosketju voisi ainakin parantaa. Itse asiassa just, ai vitsi, mä en näyttänyt teille mun pakkeja. Mutta pakithan mulla on aika hyvät.
Veskariikin voisi parantaa. Nashville on erottanut Andrew Brunetten coachina. Me ei tällä hetkellä etitä päävalmentaja ollenkaan. Säilytään nykyiset vaihdettavat pelaajat. Riku sanoi, että tarvitaan sniperi. Se voi erittäin... se voi olla totta. Michael Misa, Nazar, nyt etsitään niitä pohjoismaalaisia pelaajia. Voronkov, Levi, Kutcherovi, ei näy pohjoismaalaisia pelaajia. Tämä on muuten aivan käsittämätöntä. Maddox Schultz olisi kaupan. 95 overall huippupelaaja. Jos ei olisi Pohjoismaa sääntöä, niin me yritettäisiin kyllä mutta nyt ei ole mahdollista. Kukas ei voi olla? Siis ei se voi aina olla. Siis hei, lähtee ihan lapasesta. Joo, okei, tarvitaan maalitykki joukkueeseen, jes, mutta ei voi aina olla Patelainen. Siis sehän on jo käynyt tässä franchisessa täällä. Onko ketään muuta? Ei ole oikein pohjoismaalaisia pelaajia ainakaan saatavilla. Tietenkin itse voisi etsiä noita hakuja, mutta siis tää menee ihan vitsiksi, jos laine tulee. Hyvä setti tuo uusi podcasti. Joku sanoi, että mikit oli huonot. Joo, mä vähän pelkäsinkin sitä, että tää huone kaikuu aika paljon, me oltiin aika lähellä toisiaan, niin mikit otti vähän ääniä toisistaan, mutta se korjataan jatkossa. Onneksi se oli suurimman osa ajasta, niin ihan ok kuitenkin. No, silloin se 7 millin diili, mitä me taidettiin itse asiassa tehdä toi soppari. Silloin on 1 vuosi jäljellä, eli tää ei haittaisi palkkakattoa tuleville vuosille. Laine pelannut umpisurkeassa Pensiengissä, joka voittanut vaan 19 peliä tällä kaudella. Eli Laine vähän huonommassa joukkueessa, 38 pistettä, -36. Ja pelasi tosiaan täällä viimeiset 2 kautta. Täydet 82 peliä, kolmoskentässä, kakkoskentässä 59-45 pistettä. En tiedä. Mulla on kolmoskentässä se Zetterlund. Mä mietin, että haluaisiko nää sen Zetterlund. Tää voisi olla Zetterlund. Joo, kato, mä haluun Zetterlund. No helvetti, jos mä saisin Zetterlundia suoraan. Kato, 82 vaihtuu Pateen. Zetterlundillakin on aika iso diili nimittäin. Sillä on 5,8 milliä 2 vuotta. Eli jos mä saisin flipattua Zetterlundin Pate-laineeseen, niin tossa voisi olla visio. Oliks mulla kenenkään muiden joukkoiden pikkejä muuten ollenkaan? Kato. Niin, no mulla on Dallasin 3. Siis Dallasin 3 ja Zetterlundi Patrick Laineeseen. Menisikö läpi? Ei mene läpi. Okei, mutta vaihtoarvo aika lähellä. Musta tuntuu, että tää voisi kyllä mennä. Mulla olisi vielä Penssin vitonen. Saa oman vitosen takaisin. Eli tässä franchisessa on sääntö, että mä en saa vaihtaa omia näitä pikkejä pois. Että jengi on halunnut, että mä rakennan enemmän draftin kautta, kun mä aina vaihan nää vegen, niin tässä on ollut semmonen sääntö. Mutta muiden pikkejä, mitä mä oon hommannut, niin ne voi vaihtaa pois. Eikö se ollut se ruotsalainen sentteri, joka on sniperi? Joo, no viime jaksossa me mentiin Detroitissa. Oli isoja moveja, mutta siellä oli ne kovanakkidiilit ja siellä oli vaikka mitä. Jos me saadaan Patrick Laine halvalla, niin otetaan mies takaisin tuohon Zetterlundin tilalle. 3 ja 5 ja Zetterlund Patrick Laineeseen. No niin, okei. No siitä saatiin sniperi. Slim Shady paikalla. niin tää aina menee, että vuosi toisensa jälkeen Patrick Laine on joukkueessa. Ei auta. Se on mä en tiedä mikä siinä on. Oli tää tahti rupee paranemaan, niin täällä ruvetaan vaihtamaan äijää. Patrick Laine. Mä lupaan teille. NHL 27 ensimmäinen. Sovitaanko, tehdäänkö diili hei? NHL 27 franchise. Patrick Laine ei ole kertaakaan mun joukkueessa. Se on siis käynyt oikeasti melkein niinku, mä luulen, että 90% franchisesta, mitä mä oon tehnyt, niin Patrick Laine on käynyt. Onko siinä meidän movie oikeasti? Me ollaan siis ihan siinä playoff-viivalla, ja toi auttaa meidän joukkueet jo jonkun verran. Mä katon, siis meillä on 84 Rimpinen ja 85 Blomqvistin maalissa. Meillä on suomalaismaalivahti kaksikko. Täällä ei ole ainakaan saatavilla ketään veskareita tai ketään hyökkäjiä. Mä melkein haluaisin, mä vieläkin luotan tuohon rosteriin ehkä tämän vuoden, mutta tämän kauden jälkeen on vain 3 kautta jäljellä. Niin jos ei tule menestystä, niin musta tuntuu, että sit pitää vaan suoraan uskaltaa tehdä isompia muutoksia tähän joukkueeseen. Joo, mä luulen, että mä menen sillä. Niklas Kokko. Mutta ei sen overall ollut. No 84. Aika pieni diili. Pitäisikö vaihtaa hemmet toinen veskari Kokko? Olisiko siinä visio? Mitkäs meidän veskareiden diilit on? Blomqvist tienaa 7 miljoonaa 4 vuotta. Suht iso vaihtoarvo. Ollut meidän ykkösveska 91%. Mutta voittoi saman verran kuin häviöitä. Miten Rimpinen on? Mun mielestä Rimpinen oli pelannut aika huonosti. No enemmän voittoa kuin häviöitä, mutta huonompi torjuntaprosentti. Mä vajan Blomqvistin pois. Ihan vaan toi diilikin. Siis 7 miljoonaa 4 vuotta. Toi on aika karsea. Jos mä saan koko halvalla ja Blomqvistilla on selkeästi enemmän vaihtoarvoa, mä heitän tähän vielä enemmän. Mä saan varmaan Washingtonilta ton kakkosenkin, kato. Kokko ja kakkonen Blomqvistiin. Aivan lottovoitto. Okei, no toihan oli hyvä treidi. Berggren kiinni. Okei, katsotaan. Berggren.
Keskushyökkä. Siellä Työmyyrä. No joo, kolmoskenttä. Totta. Mikä huippupuolusta? Eikö tää hyökkäjä? Okei, nyt oli hyvä haku. Kato, apulais GM on heti ready tän chatin, tän liven alkuun. Eli Jonathan Berggren, ruotsalainen oletan, jep. Ja kolmosketjuun. Eli siirrettäisikö me saatais kolmosesta luostarille Laine ja Berggren. Se olisi kyllä aika kova. Berggrenillä on vaan 6,4 milliä toi diili, mutta vaan 1 vuosi jäljellä. Eli edelleen me päästään sitten tämän vuoden jälkeen eroon. Just klierattiin vielä Blomqvistin toi 7 milliä käppiä, niin meillä pitäisi olla tilaa. Ketäs meillä on tällä hetkellä siinä? Meillä on joku siis... Oliko meidän kolmosessa oikeasti joku Aram Ulseeni? Mitä jos me flipataan toi äskeinen 2, mitä me saatiin hei Capsilta tähän näin? Oli aivan loistava podcast. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Joo, palautet saa antaa rehellisesti. Podcast on semmonen juttu, mitä mä halusin kokeilla. En tiedä, onko se oma juttu, mutta mä haluan testata sitä. Ja nyt lähdetään kokeilemaan ja katsotaan, mitä tulee. Alright. Ja se IRL-lätkä on semmoinen aihe, mistä podcastissa on helppo puhua ja tulee vähemmän niin omassa kontentissa kuitenkin puhuttuu. Tälleen niin sivulausein kontentin sisällä, mutta niin, kiva jauhaa Parkkilan kanssa. Mies tietää, mistä puhuu ja tosi erilainen NHL-seuraaja kuin minä. Mutta joo, Holtzi. Pitäisikö Holtzi laittaa tähän? 30-vuotias kuitenkin jo. Ne haluu ton Holtzin kolmoskenttään. Me saadaan, toi on niin paljon parempi toi Berggrenin kolmoseen. Niin kakkonen Holtzi ei vielä riitä Berggreniin, mutta mä saan, mistä näkyy podi? Deskis löytyy linkki tai Tammenpää, tai Parkkila X Tammenpää nimellä kanssa. Joku prospekti tähän kylkeen. Pakkehan meillä on. Top 4 pakkiprospekti, ne haluu tämänkin. Maxwell Glenn, hyökkäävä pakki Tanskasta. Annetaan top 4 pakki, prospektipakki, koska meillä on näitä. Alright, no niin, Holtzi, Glenn ja 2 Berggreniin. Siis mehän ollaan vaihtoarvosta muuten yli jopa Berggrenin. Tähän menee muuten läpi. Joo. Ehdotuksessa meidän kannalta erittäin houkutteleva. Okei, hei nyt ei ole tarvinnut enempää neuvotella. Kyllä ne sai aika paljon Berggrenistä. Ne sai top 4 prospektipakin. Eli todennäköisesti kakkospakkipari äijä tulee olemaan. Toi nuori äijä, mutta se oli vasta 63-vuotias. 63 overall. Tätäkin mä oon miettinyt sitä podcastia, että miten kun välillä höpisee ihan omiin. Ei jumalauta. Mutta hei, sekin on sisältö. Niin, ja sitten mä annoin sen Holtzin siihen. Mutta nyt hei, trade deadlinella me vedettiin aika uusiksi meidän hyökkäys. Eli jos meidän ykkönen edelleen, mä haluan nyt laittaa Petterssonin kakkosentteriksi. Ja sitten mulla on Berggren, Luostarisen ja Laineenkaan kolmosessa. Niin mun kolmoskentästähän tuli samalla sekunnilla. Siis paljon parempi. 63 vuotta, joo, ei se. Oikeesti. Päähän on tullut tuon lätkäkentällä muutama kiekko liikaa, ei jumalauta. No niin, kuka täältä puuttuu? Joo, Lundqvisti tähän näin, jep. Kattokaa nyt, pakistokin. Se mun pakisto on erinomainen. Josefsson, Sandin, Pellikka, Edvin. Siis näyttää hyvältä. Okei, eiköhän me olla valmiita. Päästäänkö me chatti playoffeihin nyt? Kertokaa mulle. Me ollaan tasapisteessä playoff-paikasta. Meillä oli muutama peli enemmän. Laine ja Berggren saatiin tähän näin. Älkää nyt, hei. Rimpinen ja Kokko maalis. Veskaritkin vähän muuttu. Se tulee olemaan mielenkiintoinen. Lundell ykkösen laituri ei riitä. Katsotaan. Mä haluan vaan vähän syvyyttä. Pettersson on meidän paras pisteentekijä ollut, mutta mä ajattelin, että jos se laittaisi kakkoseen, niin jos kakkoskenttäkin... Tai en tiedä, vähän ketjujen muutoksia. Jotain pitää tapahtua, että me ruvetaan voittaa enemmän näitä pelejä. Mutta mennään nyt eteenpäin trade deadline jälkeen ja katsotaan. Moket ei riitä, se voi olla, mutta nyt 7. kausi. Heti hävittiin deadlinella eka peli. Ei jumalauta. Nyt lippujen hinnat, niin määritetään automaattisesti. Määritä kaikki automaattisesti, jep. Annetaan apulaisomistajani hoitaa tää. Oona saa hoitaa meidän budjetoinnin. Nyt meitä kiinnostaa tää joukkueen menetys. Paras pistemies 2. Mä kokeilen. Jos se ei toimi, niin mä vaihan. Kato, me hävittiin heti 3 peliä putkeen deadline. Oliko se virhe laittaa Blomqvisti pois? No nyt tuli 4-0 voitto. Okei, ei vaihta. Seuraava kerran, kun hävitään 2 peliä putkeen, niin sitten tehdään muutoksia. Mutta meidän pitää nyt voittaa näitä pelejä. Joka peli on tärkeä. Okei, nyt tuli 2 voittoa putkeen. 4-0 ja 4-1. Annetaan olla vielä. Toi oli kyllä huono toi 3 häviöä putkeen deadline jälkeen. Ja nyt tuli 2 häviöä putkeen. Joo, ei vitsi. Taitaa olla tänäkin vuonna, että ei vaan. Ei riitä, vaikka mä tein noita muutoksia. Mutta meillä on sauma vielä. Me ollaan Kingsistä. Tää Tyynemeren divisioon on tosi kova. Katsotaan suoraan lännessä se 8. No niin, Kingsi on 8. 82 pistettä.
Meillä on 6 pistettä jäljessä, 10 peliä jäljellä. Meidän pitää oikeasti voittaa niinku 9 peliä noista 10. Huonot näyttää, chatti, huonot näyttää. Me laitetaan Antto Lundell nyt kakkoskenttää ja Pettersson ykköseen. Laitetaan takas nuo kentät, mitä meillä oli. Beckredi, ei se kolmoskenttäkään nyt ole oikein napsunut. Mä vaihan Josefssonin Edvinssonin, sama overall. Josefsson vaan nuorempi, niin kokeillaan sitä vielä. Mä en kuuntele tätä Slim Slade-läppää kauan, nimittäin kattokaa kuinka se Brune kasvaa tuolta alta. Ai että. Aivan niinku siis ensi viikolla voi vetää nuo blondit näkee tosta. Noniin, sitten tarvitaan 9 näistä 10 pelistä niinku voittoja. Oikeesti. Winnipeg, tuleeko voitto? Come on, nyt tarvitaan niitä voittoja. Häviö. Siis ei voi. Mä en ymmärrä. Ei tää nyt huono joukkue paperilla. Okei, nyt tuli 3 voittoa putkeen. Hetki, otetaan maltti tähän nyt. Voidaanko nousta vielä? Minnesota. Tuleeko voitto? Ja hetkinen. Okei, nyt on monta peliä. Oliko meillä 4 peliä jäljellä? Se voi olla, ettei riitä. Joo, 4 peliä jäljellä. Mennään kattoo sarjataulukko, miltä näyttää. 40 voittoa jo. Siis, oltaisiko me idässä yli playoffeissa? Pohjoismaat 84 pistettä. Ei riitä niinku yhtään mihinkään. Siis Tyynemeren divisioonassa vaatii joku 95 pistettä playoff-paikka. Hävisit Kingsille just. Joo, se taisi olla siinä. No ei mitään, mennään sitten. Meillä on 3 kautta jäljellä tämän jälkeen. Hei, meillä on toi rangaistus, että mä ostan sen Ruotsin pelipaidan, jos me hävitään, että ei voita Stanley Cupia tässä franchisessa. Mikä rangaistus mun pitää tehdä, jos me päästään edes playoffeihin? Se pitää olla joku iso. Kertokaa nyt mulle. Siis heitetään nyt hatusta joku. Mä teen jonkun lupauksen tästä näin. Kyllä nyt playoff-paikka pitäisi tulla. Ainakin meillä on se meidän ykkönen. Joo, me ei oltu lähelläkään playoffeja. Tää oli... Me parannettiin ainakin meidän draftsia tohon loppuun. Mitä vittua? Okei. Ei William Nylanderin paita. Miksei? Mä mietin itse asiassa Erik Carsonin paita. Se oli aika siisti. Väriät blondit hiukset ainakin vuoden ajan. Ei jumalauta. Lusikallinen Tabasco ja Benji. Benji olisi kyllä hyvä pick tulossa. Se on totta. Me oltiin siis 86 pisteellä Tyynemeren viimeinen, tai toiseksi viimeinen sitten. Koko liigassa me oltiin. Homma Marnerin Vegas-paita uudelleen. Oi. Ei me edes oltu niinku. Me oltiin 20 NHL. Kato, idäs pääsi Toronto pisteellä enemmän playoffeihin. Tätä mä meinaan. Me oltais jo viime kaudella oltu siis playoffeissa tuolla idässä. Siis toi on ihan käsittämätöntä, kuinka paljon parempi tää länsi on tässä simulaatiossa. Veskakamat päällä järveen. Siis mitä? Okei. Marnerin pelipaidas Vegas franchise 10 kautta. Voi jumalauta. Nyt tulee kyllä aivan käsittämättömiä. Nyt tulee aivan käsittämättömiä juttuja. Mä en tiedä, mitä mä reagoin näin. Pullo Tabasco. Käytiin jokseen maratonin. Oisko se? Katsotaan. Mä otan ylös näitä, niin me voidaan tehdään äänestys tämän liven lopussa vaikka. Mitä mä joudun tekemään, jos ei päästä playoffeihin? Katsotaan nyt. Joku panosta tähän pitää saada. Tää on siis aivan käsittämätöntä, että me ei päästäisi playoffeihin. Me puhuttiin vitoskauden lopusta Stanley Cupista tyyliin seuraavana kautena. Ero Oonasta. Siis millaisia kattojia mulla on täällä? Tää on ihan sekalaista meininkiä. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Matthewsin paita arvontaan. Matthews paita arvontaan, jos ei tuu playoffeja. Eipä kiitos paljon 2 eurosta, vedä kännit. No eihän se nyt mikään rangaistus. Oh my god. Marner tatuointi, nyt menee villiksi. No noi olisi kyllä rangaistuksia. Käsittämätöntä. Mikä on chatti kuulostanut parhaammalta rangaistukselta? Boston tatuointi, ei jumalauta. Sitten olisi painetta tähän tekemiseen. Sitten ruvettaisiin niinku oikeasti huutaa täällä. Vegas franchise. Okei, no mulla tuli tässä visio, että tähän piti olla mun NHL tai tänään viimeinen franchise, mutta jos mä en pääse playoffeihin tässä franchisessa, niin me voidaan tehdä joku 5 kauden Vegas mini-franchise vielä tyyli yhdessä livessä, joku 12 tunnin live. Niin olisiko siinä visio? Vielä tässä loppukesästä sitten, jos me ei päästä playoffeihin.
Se olisi semmonen mukava. Eikä tarvit bostotatskaa ottaa pakaraa tai mitään tämmöistä. Alright. Sano Kovanagille, että treenaa kesällä jotain. Treeniä! Katso, siellä on Colorado voittamassa Stanley Cupia. Stanley Cup-mestari Colorado Avalanche. Onko joku yllättynyt? Hei, meidän pitää katsoa noin. Palkkakatto oli 120 miljoonaa. Terve. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinä äijä nyt! Perkele! Marnerin paita uudelleen ja Vegas franchise 10 vuotta ja Maano pakko olla C ja pakko olla tiimis koko ajan. Ihan kauhea idea. Kiitos Aiskofi paljon 500 eurosta. Blondi vuodeksi. Siis toi olisi oikeasti, toi on varmaan karmeen, mitä mä oon kuullut. Tai oli siellä jotain muitakin. Iso kiitos Aiskofi, hei 500 eurosta. Marner paita uusiksi. Kyllä me nyt päästään sen playoffeihin. Pettersson vajaa piste per peli. Pettersson oli hyvä hankinta kesällä, mutta ei se auttanut jengiä voittaa. Raymondi, Kovanakki, ykköskenttä pelasi tosi huonosta loppukauden. Siis Anton Lundell plus 13, aika hyvä. Vikko Björk plus 18. Meidän kakkoskenttä oli hyvä. Patrick Laine minus 38. Eli mun hankinnat kolmoskenttää ei selkeästi toiminut. Mites maalivahit? Rimpinen ja Kokko, no siis ihan ok prosentit. Rimpinenkin paras loppukaudesta, mutta kyllä me tarvitaan semmonen selkeä ykkönen. Sekin saattoi olla virhe luopua siitä Wastedista, mutta kun ei me senkaan kanssa päästy playoffeihin. Jotain on tehtävä, kun me ei päästy sinne playoffeihin. En mä oo semmonen GM, joka istuu kädet taskusia. Toivoo eri lopputulosta samalla jengillä. 13 pikki. Kaikki haasteet epäonnistuu. Odotan, että ne saavutetaan. Pettyn kuitenkin tuloksen. No tuu tänne ovelle koputtelee omistaja, jos ei kelpaa. Ei helvetti. Noniin, näytä varausluokka. Ketäs täällä on? Onks täällä 13 pikki? Tää olisi Antila, Jalokivi. Varma eliitti menisi niinku 5. Suomalainen. Mut ei me nyt ehkä tässä vaiheessa 3 kautta jälleen franchiseen ruveta treidaan tommosiin äijiin. Täällä olisi Peterssoni, top 6 hyökkääjä Norjasta. Mä luulen, että se on Pohjoismaista. Mä luulen, että se on se, joka me saadaan. Eli kakkoskentän hyökkääjä prospekti todennäköisesti. Katsotaan, ketkä menee eläkkeelle. Parkkali vasta rankkarikin se veskan kamoja. Jengi haluaa, että mä kuolen oikeesti. Panarin, Riley, Hamilton, Trocheck, Busnevich, Strome. Vuodeksi oikeisiin töihin. Raksalle hommia. Hamilton, Riley, Panarin, Trocheck. Joo, ei oo ketään. No Panarin nyt se isoin nimi. Tom Wilson, Lehkonen. No onhan täällä miehiä. Mitäs maalivahit? Jerry Gibson, joo. Noniin. Ja jatketaan simulointia suoraan NHL Draftiin ja eiköhän me tässäkin lives päästä ainakin toi 8 kauden runkosarja nyt sit loppuu ja tää off-season tästä. Mennään varaustilaisuuteen ja katsotaan. Meillä on 3 kautta aikaa. Oh my god. The Slim Shady cover. Will the real Slim Shady please stand up? I repeat. Noniin, täällä on se Peterson. Eli norjalainen just kykyjetsijän suositus tai sijoitus on just toi 13. Niin. Tämähän on hyvä, top 6. Top 6 hyökkää 66 overall. Tossa on varmaan trade chippi mulle. 3 vuotta jäljellä, niin mä luulen, että nyt ollaan tilanteessa, missä me ruvetaan vaihtamaan näitä meidän prospekteja pois. Meillä ei ole aikaa venää näitä prospekteja, josta ei tule yhtään mitään. Meidän pitää tehdä nyt tradeja. Meidän pitää tehdä niinku semmonen hyvä runko nyt tähän 3 vuodeksi. Meillä on Petterssoni, Kovanakki ja Lundeli. Meillä on hyvä pakisto siis. Ihan muutamalla muutoksella. Mä tiedän, että kun joku klikkaa nyt tässä jengissä, joku pieni juttu klikkaa, niin hyvä tulee. Sjögreeni ehkä eliittipelaaja muuten. Ruotsalainen, toisella kierroksella. Katsotaan nappaako. Toronto Distract, just joo. Top 9 hyökkää Rouhia. 3. kentän kaveri. Ja 3. kierroksella, ei ollut muuten eliitti toi äskeinen. Sitten täällä olisi taas ruotsalainen Varma, tommonen 3. ketjun, Jukureista 3. ketjun pelaaja. Täällä olisi puolalainen Jalokivi. Olisi Varma top 6, mutta Puola ei valitettavasti ole Pohjoismaissa. Top 4 pakki pieni olisi Varma. Mut hei, täällä on Timonen, top 6 hyökkääjä. Hyvä scoutit. Varma top siis varma kakkoskentän äijä potentiaali. 51-vuotias, sen takia varmaan putoo 3. kierrokselle, mutta kuitenkin kyllä tuolla pitäisi jonkun verran trade-arvoa olla. Sitten on Puskarev ja Virtanen. Virtasta suosittelee kykyjen etsijät. Olisiko täällä? Katsotaan taas potentiaalin mukaan, kun meillä on näitä. Kato, Laakkonen on 3/4 skautattu täyteen. 75% skautattu täyteen top 6. Niin katsotaan, olisiko se top 6. Se voisi olla aika hyvä. Top 9, okei. No mut top 9
nelosrundilla, niin toi nyt on aika perus kolmosketjun kaveri. 51V. Tässä kun mä sanoin 51V. Mä oon todella pahoillani. Te tiedätte, hei, te ootte seurannut mun kanavaa niin paljon, että tiedätte, että aivopierun tulee välillä. Se on, kun te kuuntelette mua, niin se vaan kuuluu asiaan. Kolemainen Görtsi, top 9, alin 6. Joo, nyt ei ole edes mitään niinku tai mitään ehkä eliittipelaajia. Vaikuttaa aika huonolta draftit niinku tälleen niinku late draftina, mutta top 9 pienellä potentiaalilla Görtsi. Otetaan siitä niin. Mä otin muuten ruotsalaisen ja suomalaisen samalla potentiaalilla äsken. Tuo oli itse asiassa vähän ikävä. Miksi mä noin tein? Onko se äijä täällä? No eikö Kolehmainen ole? Onko Teo Kolehmainen? Vesa Kolehmainen. 61 on verran tänne näin. Näin, olit vartin pois, mitä missasi. Ei päästy playoffeihin 7 kaudella ja nyt on 8 kauden off-season edessä. Ja nyt kyllä pitää tapahtua jotain isoa. Me ollaan nyt kovanakin johdolla niin 3 kautta oltu. Niin kuin ns näin, että paperilla näyttää hyvältä, mutta sitten ei tuu suoritusta. Niin. Ei riitä. Ei ole GM tyytyväinen tähän hommaan. Bosnialainen. Hyvä bosnialainen sieltä. Missä Bosnia-Herzegovina? Onko Bosnialla jääkiekkojoukkuetta? Millään tai millään niinku maajoukkuetasolla? Tuskin. Noniin. Siinä oli drafti. Aika keskinkertainen drafti. Ei saatu yhtään eliittipelaajaa, mutta ei se mitään. Kykyjä etsiä siinä. Ja pysäytetään simulointi. Mä en nyt kattonut taas soppareita yhtään kauden aikana. Katsotaan kostautuuko se. Sandi Pellikka, 91 overall. Okei, Pellikka on, nousko yhdellä? Mun mielestä äsken oli 90. Petterssonkin nousi 92. Siis kattokaa nyt. Kyllä tällä rungolla nyt pitää päästä edes pudotuspeleihin. Ihan oikeesti. Sandi Pellikka pyytää 13 milliä no trade clause. Mä voin antaa Sandi Pellikalle no trade clause. 27-vuotias, meidän ykköskiekollinen pakki. Se tulee olemaan tässä franchisessa. Mä tykkään IRLskin tästä äijästä. Tää tulee olemaan mun tiimissä koko loppupeli. Tai loppufranchise, niin ehdottomasti Sandi Pellikka jatkaa. Sitten on Ehlers. Niin, no en tiedä. Ehlers oli, ei nyt viime kaudella, mutta sitä edellisellä meidän joukkojen paras pistemies. 74 pistettä, 79 pistettä ollut pluspelaaja. Nikola Ehlersistä ei ole ainakaan ollut tämä menestys kiinni. Otetaan Ehlerskin tähän. Se on ollut muokatun vaihdon estävän lausekkeen. Se on ihan hyvä. 7 milliä. Voidaan antaa 7 milliä Ehlersille. Toi kuulostaa ihan hyvältä. Se on vähemmän, mitä mä äsken tarjoin sille. Ehlers ei kannata tehdä jatkosopimusta. No mut 2 kautta yli 70 pistettä, niin miksi ei? Patrick Laine, tuu nyt halvalla sinne kolmosketjuun. 1 vuosi. Se ei tykkää tästä seurasta. Oh my god. Paljon meillä on palkkakattoa. Meillä on kyllä aika paljon palkkakattoa. Kyllä me Patellekin voidaan. No tarjotaan toi. Sen pyyntö on 4 milliä, mutta se ei halua tulla tänne. Kato. Laine ei halua pelaa täällä seurassa. Ei kun se ei ollut vaan kiinnostunut sopimukseen. Mutta miksi sen pelaajan pyyntö on 4 milliä ja sit se ei ole itse tyytyväinen siihen? No tarjotaan mitä se pyytää. Katsotaan mitä tapahtuu. Se voi hyväksyä sen, kun se kiinnostus seura oli niin iso. Lundqvisti. Kyllä mä sanon, että toi pakisto pysyy kuitenkin loppujen lopuksi samana. 5 vuotta. Mutta en mä voi maksaa kolmoskentän pakille. Mä voin maksaa kolmospakkipari äijälle mitä 6 miljoonaa. Mä teen RFA-tarjouksen sille. Sitten tulee joku Philadelphia Flyers, se tarjoaa 18 miljoonaa niin kuin Leo Carsonille konsana, mutta siinä se on. Berggreni pudonnut tosi paljon overallissa. Mutta me annettiin aika paljon Berggrenistä, niin mä koen velvollisuutena pitää sen tässä joukkueessa. 3 vuotta, eikä se pyydä mitään. Miten se on pudonnut noin paljon tuossa overallissa? Oliko niin huono loppukausi? Toi vähän tässä franchises. Ai, olisiko offersheetit NHL27? Tässä on offersheetit tässä pelissä. Jos ette tiennyt. Stenberg. Pitäisikö neloskenttääkin muuttaa? Otto Stenberg Broidi ollut tässä joukkueessa. Muutetaan nyt vähän tätä pohjakenttää. Tääkin on ollut miinuksella. Annetaan Otto Stenberg kävellä. Ei yhtään mihinkään. Me tarvitaan vähän uusia äijä sinne. Luostarinen voi pysyä. Luostarissa mä voisin melkein pudottaa neloskenttää. Onko Luostarinen vähän liian... Onko liian huono tuohon 3 tällä hetkellä? 81 overall. Ei ole yhtään kuin Floridassa IRL:ssä. Vakansson. Paljon säkin pyydät mun kolmospari äijä. Vitsi nää kolmosparin äijät pyytää paljon. Mä teen vaan noin RFA-tarjoukset. No ei 3 milliä nyt välttämättä 120 miljoonan palkkakatolla ole niin paljon, mutta kuitenkin Adam Olsen. Tää ja voi pysyä, osaa pelaa molempia laitoja, tää ja voi pysyä mun neloskentässä. No niin, sit mulla on näitä RFI-prospekteja vaikka. Kato, mulla on näitä 7-8 täällä ihan sikana. Kun nää on näitä mun draft-pikkejä, mitä mä en oo vaihtanut mihinkään. Ei kun mitä Miksi mä laitoin Christian Kairolle diili, kun se ei oo edes pohjoismaalainen? Nyt tuli kyllä ihan aivopieru. Mä vaan automaattisesti olin sainaamassa nämä kaikki täältä. Nää on hyvin, ainakin siis jos tulee, kunhan me joskus päästään playoffeihin, niin meillä olisi ihan sikana scratch-pelaajia kyllä tulee playoffeihin. Ei siinä mitään. Mitä toivomuksia NHL27 franchise?
Niin, no mä toivoisin, että niinku noi muut GM:t olisi vähän fiksumpia niinku dealeen kanssa, tietyllä tavalla tradeen kanssa. Mun mielestä isoin ongelma, mikä mulla on ehkä ollut, on se, mutta eliitti pieni pelaaja, joka 74 on vielä 20-vuotiaana, tostahan voi tulla jotain. On se, että niinku draftissa ennen kuin, sanotaan näin, että joukkueella on ykkösvaraus, niin ennen kuin ne varaa sen ykköspelaajan, jolla on vaikka huippupotentiaali ja trade-arvo niinku maksimissa, niin nämä botti-GM:t ei älyä sitä, että hei, tuolla on pelaaja, jolla on trade-arvo maksimissa, ja sä saat puolet halvemmalla sen pikin, millä ne ottais sen pelaajan. Ymmärrätkö? Eli niinku draft-pikkeen arvoa, varsinkaan niitä kärkipikkeen arvoa tässä pelissä, niin ne ei ymmärrä nämä apulaisGM. Se on ainakin yksi. Paranneltu AI. No kyllä niinku AI niinku pelillisesti, niin ehdottomasti on aika hyvä lisä kanssa. Mitä vanupuikko? No mitä se helvettiä toi nyt tarkoittaa taas? Oliko toikin joku roosti mun hiuksiin? Mä en jaksa oikeesti. Mä en jaksa. Se oli vaalivahit. Joo, palkan pidättäminen kyllä. Ja apulaisGM ei halua ikinä ottaa diilejä vastaan, jos pidätetään palkkaa. Mun sekin on tyhmä. Vaikka antais kuinka paljon. No niin, Rimpinen voi pysyä apulaisGM. Paljon saa mitä helvettiä? 5 miljoonaa. Millä näytöillä? No niin, Petsku, mä tiedän, että hei, me löytyy Petsku pelipaita täältä, mutta hei, ei mihinkään. Ei yhtään, siis 5 milliä, niin ei. Vaikka kuinka tykkään Rimpisestä, niin en varmasti ole maksamassa 5 milliä Petteri Rimpiselle. Siis kun ei saa niinku mitään kiinni oikeasti. Noin. Vapauta. Jes. Kokko voi pysyä varaveskarina. Apulais-GM. No niin, 2 milliä Miksi mä oon sanomassa apulais-GM koko ajan? Ei jumalauta. No niin. Nyt off-seasonin laitureita. Toivottavasti tulee hyvä free agent-klassi, ja sitten me voidaan miettiä vähän tradeakin. Okei, Laine hylkäs. Meillä on palkkakattoa 23 miljoonaa. Me saadaan ihan sikana palkkakattoon. Ja itse asiassa Sandin pelikkakin hylkäs. Kiinnostus seuraan ei ole iso. Ai jää, sillä meni moti, kun me tarjottiin vähemmän, mitä se pyysi. Mut katsotaan sillä, että sen kiinnostus seuraan on maksimi. Mä tarjoan 12,5 sille. Kyllä mä nyt saan sen 13,2. Näin mä luulen. Tää se kuuluisa Ekinem, just näin. On tässä muitakin. Mulla pelaaja, joka tekee 3/100 maalia, overalli putoo pelaajilla siitä huolimatta. Joo, on siis totta kai jo muitakin juttuja. Tossa nyt oli vain ekat, mitkä tuli mieleen. Ei nyt hatusta mitenkään muista kaikkia. Okei, ehkä Laine on semmonen, hei. Mulla on 11 miljoonaa palkkakattoa. Jos mä sainaan Paten, niin meillä ei ole mitään. Se kiinnostus seuraankin on pudonnut. Ja mun pitäisi sainaa Pate jollain 6 millillä. Ja mulla ei olisi palkkakattoa, niin mä annan Laineen nyt kävellä. Laineenkaan nyt ollaan menty vähän edestakas tässä, mutta ei. Mä haluan kuitenkin pitää jonkun verran palkkakattoa tonne off-seasonille. Alright! Sitten on 11,4 miljoonaa cap spacea. Katsotaan meidän valmentajatilanne kanssa. Valmentajahenkilökunta. Meillä on edelleen siis tää A-coachi, mutta tää on kun mulla on tää omistajatila päällä. Tää oli ehkä virhe tähän. Meillä on henkilökunnan palkka maksimissa. Siis, ei me voida, meidän coachikin on niin halpa, että meillä ei ole vaan niinku toista coach, meillä ei ole varaa palkata coacheja tonne elää. Missä kassari? Kokko ei voi olla ykkönen. Joo, se on siis tarvitaan off-seasonilla kanssa. Nyt tarvitaan niinku free agencyssä hyviä veskareita. Mä vähän harmittaa ehkä, että mä myin sen Wallsteadin, se saattaa olla virhe. Jengi hyväksyy perustarjouksia. Mennään kattoo free agency. Kykyetsijöitä. Ei ole järkeä maksaa B-coacheille yli 1 millin palkkaa. Vaikka niinku apulaiskoutseja. Seuraavia kykyetsijöitä ei ole uusittu. Voidaan katsoa se kohta. Nyt mä kiinnostaa vaan toi off-season. Siis sekään ei olisi huono idea, että uusitaan vaan oikeasti kaikki coachit. Tai ainakin niillä. Loppuuko nyt sopparikella? Joku se Chiba kävelee. Se saattaa olla, että silloin oli loppumassa sopparia. Mä en sit kattonut. Siellä oli Sheldonkin. Vitsi kun tuolla oli nyt A-coacheja. Olisi kyllä niin hyvä tähän joukkueeseen joku tommonen. Niin, no kato. Luotetaanko me meidän coaching staffiin? A miinus B miinus B. I don't know. Voitte kertoa mitä mieltä. Näin, ja vapaat pelaajat. Täällä on Slavkovski. Mietin hetkeä, että on pohjoismaalainen, mutta ei oo. Peterka, Honsekki, Robertsoni. Kukas Boisvertti on? Shaka Boisvertti on kanadalainen. Mitäs ne maalivahit nyt? Onko ketään? Ottinger.
Anisimov, eliittiveskari. Tää on varmaan venäläinen kaveri. Ei kun virolainen. Läheltä liippaa, mutta ei ihan. Wolfi, Augustine, Shesterkin, Murashevi. Ei oo niinku Rimpinen. Onko se, eiks täällä oikeesti ole Vinni 82? Kyllä me nyt parempia veskareita tarvitaan, herran jumala. Mutta välillä tässä franchisessa on, tiiäksä, semmosia 82 overall veskatiimejä tuolla pitkällä. Vinni on torjunut 40 voittoa viime kaudella, 91%. Hei, nyt otetaan, nyt mennään, tää voi olla huono juttu, mutta me sainataan Vinnin nyt. Se maksaa erittäin vähän, se on voittanut 40 peliä viime kaudella. Me saadaan tosta niinku suht halvalla veskari, joka on kuitenkin menestynyt. Niin Vinni ja Kokko ei ole kyllä mikään paras mahdollinen, mutta kuitenkin sitten onko UFA, RFA? Pitääkö meidän mennä RFA-pankille? Ei jumalauta. Tehdä semmonen tender, tai semmonen offer sheet, niinku toi teki toi Pilli. Mut kato, mun pitää antaa nyt varausvuoroja. Ne eihän tääkään päänsä, se ei mene tän franchisein sääntöihin. Harmi, kun ei voi hakea suoraan pohjoismaalaisia pelaajia. Täällä on tää Laine, Rukki, Kokkonen. Me tarvitaan nimenomaan sitä hyökkääjää. Joku uusi freshi hyökkääjä tarvittaisiin sisään, mutta ei täällä oikein oo ketään. Laine, Iserman. Osta Aho. No Aho olisi kyllä loistava tähän joukkueeseen. Cypheri. Meidän pitää katsoa kans ketä siellä vaihdettavissa pelaajissa. Lekkerimäki. No Lekkerimäki olisi tarkka laukoja. Kolmoskenttää. Se olisi niinku siihen Paten rooliin. Jonatan Lekkerimäki. Tehnyt pari kautta sit 43 pistettä. Otetaan se. Lekkerimäki aika halpa, niin me otetaan tämmösiä. Otetaan pari tämmöstä täsmähakua. 1 vuosi. Saaks mä sen vähän halvemmalla? En mä varmaan. No 3,8. Niin, vapaista pelaajista pitää maksaa vähän enemmän. Otetaan toi vasta. Eipä tuolla oikein parempia veskoja ole. Niin. Kato mikä Heleniuksen vaihtoarvo on. Toikin on muuten loistava pointti. Oliko Helenius vielä Buffalossa? Ai että, saataisko me konsta Helenius? Siinä olisi fiilistä. Me meikä katsoa vaihdettavat pelaajat. Olisiko täällä ketään pohjoismaalaista hyvällä tuurilla? Sylberi. No siinä olisi norjalainen kaveri. 83 kokonaisuus. Jos me haluttais pakistoa muuttaa, mahdollista, ehdottomasti. Kannattaako meidän kuitenkaan niinku sillä samalla pakistollakaan, vaikka se näyttää paperilla hyvältä, mutta välillä tässä pelissä, vaikka paperilla joku näyttää hyvältä, niin se ei kentällä toimi. Eikö Lekkerimäki on jenkki? Älä jaksa. Oliko? Mä luulen, että Lekkerimäki on ruotsalainen. Älä viitti. Pitääkö mun heti vaihtaa se veke? ei saatana. Säännöt kieltää vaan pikken treidaamisen, ei kai RFA-tarjouksia. No voidaan ottaa kysely tähän. Saanko tehdä RFA-tarjouksen? Tää on ihan nyt. Te voitte olla tuomareita tässä, joo vai ei? Demokratian määrä. Matias Maselli. 85. Sekin on semmonen kesto. Mä haluaisin vähän erilaisia äijiä, ketä mulla yleensä on täällä ollut, koska nyt tarvitaan muutoksia. Rynam, Misa, ei oikein. Ei hyvältä näytä. Lekkerimäki on ruotsalainen. Noniin, te tiedätte. Okei. Suuri osa teistä sanoo, että saa tehdä RFA-tarjouksen. Noniin, mennään sillä. Mä luotan teihin tässä. Eli Washington, niin kuin mä sanoin, Demokratia, Boston tai Buffalo. Mutta katsotaan eka. Paljon mulle jäi sitä käppiä. Jos mä yritän vaan sen offer sheetin. 6,7 miljoonaa. Paljon Helenius pyysi. 5 miljoonaa. Se vois mennä läpi. Katsotaan, kokeillaanko offer sheetia ihan läpällä. Annetaan painetta Konsta Heleniuksessa. Ota maksimit sillä. Noniin. Eikä tsekkiläin takapiiska. Mä oon itse asiassa nyt miettinyt. Mulla ei pitkään aikaa kasvanut sivuletti. Mä näistä hiuksista yritän kasvattaa semmosen ihan sivuletin. Mä annan maksimit Heleniukselle. Ai, mun pitää antaa ykkönenkin. Eikä mä nyt ykköstä anna Heleniuksesta. Mitäs missä vaiheessa ykkönen lähtee? Onko se yli 6 milli, kun mun pitää antaa ykkönen? Okei, kokeillaan aika treidien kanssa. Ykkönen Heleniuksesta on vähän ikävä, mutta toisaalta 3 kautta tätä franchisea jäljellä, niin se voi olla ihan ok. Noniin, offer sheetit sallittu. Joo, selkeästi. 85% teistä sanoo, että offer sheetit sallittuja, niin mennään sillä. Mutta Konsta Helenius, aika pieni vaihtoarvo, kato, kun se on RFA-pelaaja. Mä saan tämän paljon halvemmallakin. Eli me treidataan tähän ja sitten me solmitaan se. Meillä on muutenkin näitä laitureita liikaa. Kuka me vaihdetaan? Katsotaan tää Lekkerimäki nyt ensinnäkin. Mua häiritsee se, että joku sanoo jenkki. Niin joo, ruotsalainen se oli. Luostarinen. Oisko aika? Luostarinenkin ollut jengissä pitkään. Vaihdetaan Luostarinen veke.
Tai se pitäisi melkein... Lasse Pirjata. Siis tääkään jäi kehitys. 79 overall pitäisi olla kakkoskentän potentiaalia ja se on ollut mun mielestä aika pitkään tuossa 79. Raymond Josefson Piiparinen. Katsotaan nyt meidän... Helenius menisi kakkosen laitaan. Meillä on siinä Vikki ja Björk tällä hetkellä. Mutta onko Björkkikaan? Miten Björkki on pelannut meillä? Viggo. 63 pistettä, 47, 57. Ei oo oikein kehittynyt oikeasti. Ruukikaudella 40 pistettä, parhaalla kaudella 63 viime kaudella. Viime kausi oli kyllä ylivoimasti sen paras. Pirjata on ollut 79 ja 3 kautta. No niin, onko mulla ollut vähän sama fiilis? Se pitäisi melkein nostaa NHL tätä treidaa. Jermoranta. Mä varmaan vaihdan Jermoranta. Jermoranta kans. 21-vuotias neloskentän hyökkääjä. Sekin on top 6 roolilla. No mä voisin sitäkin peluttaa kuin neloskentässä. Mä vaihdan toisen näistä veke. Ehkä mä nostan Pirjata sitten. Mä nostan Pirjata neloseen ja Jermorannan. Mä vaihdan Jermorannan nyt tähän näin, koska ne haluu Jermorannan. Mä luulen, että Jermoranta Helenius 1-1, niin kato, me ollaan aika lähellä tosta trade-valuessa jo. Ne saa top 6 hyökkäin takaisin kehittyä sinne. Mä luulen, että Buffalolla voisi olla enemmän roolia sille kuin meillä, ja sitten me heitetään vaikka... Kukas tää on? Top 9 hyökkääjä suuri. Tääkin olisi nelosketjun laituri. Mutta joku tämmönen äijä neloseenkin voisi olla ihan... Mulla tekisi mieli peluttaa nyt nelosessa, niin en mä ehkä halua vaihtaa. Mut kato, top 9 prospekteja miljoona. Ne haluaa esim. Nilssonin 70 overall. Jermoranta, Nilsson, Konsta Heleniuksen. Hylätty. Okei. Mut mä luulen, että parilla tämmöisellä prospektilla, kun meillä on näitä näin paljon, niin saatte toisen top 9 hyökkäin kanssa. Niin mä saan näillä tätä treidin läpi. 2 top 9 hyökkäin prospektia ja Jermoranta, joka olisi heti NHL valmis, niin tää menee kyllä läpi. Ei vieläkään. Okei. Lähetit meille useamman kuin yhden pelaajan täyttämään samaa tarvetta. Okei, niin. Eli ne ei halua 2 top 9 roolia nimenomaan. Onko meillä joku pakki? Meillä pitäisi olla näitä pakkiprospektejakin. No niin, täällähän on ihan täydellinen. Gudmundsson. 24-vuotias, top 6 suuri potentiaali. Joo, Gudmundsson tulee tänne. Meidän top 6 pakit on täynnä. Ja nyt menee läpi. No niin, ja nyt menee läpi. Yes, come on boys! Konsta Helenius on täällä. Let's fucking go! Vähän hypeä tähän meininkiin. Tää oli loistava. Noniin. Sitten Konsta Heleniuksen kanssa soppareille. Oli halpa joo. Niillä on ollut selkeästi ongelmia Buffalossa Heleniuksen kanssa. Mut toi on hyvä toi. Mikä se oli se? Mä unohdin sen top 6 hyökkää, joka mä annoin äsken pois. Mutta se oli kuitenkin ihan hyvä. Hei, okei. Sitten organisaatiossa. Noniin, hypä riittää. Konsta Helenius tarjoaa sopimusta. Hyväksyisikö suoraan 5 milliä? Palaa asiaan muutaman päivän päästä. Eli tämän off-seasonin iso hankinta oli Konsta Helenius. Mutta muuten tiimille ei ihan liikaa tapahtunut. Mutta me ei oikein voida tehdä meidän tiimille mitään, ellei me oikeasti muuteta jotain tommoista yhtä kärkipelaajaa. Helenius tulee joukkueeseen, loistava. Simuloidaan seuraava kauteen. Edelleen tarvitsisi se sniperi. No toi oli vähän niinku sniperi se Lekkerimäki, mutta joo, se on sit pienempää roolia. William Blomqvist on rajoitettu vapaa pelaaja. Ai niin, kun mun piti tehdä noitten RFIdenkin kanssa se soppari. Mä en muuten miettinyt sitä yhtään. Mun pitää muuten kiinnittää noi äijät. Katsotaas. Jos ei tää toimi, niin deadlineilla jotain iso. Joo, kyllä mä sanoin, että jos nyt näyttää siltä, että pääsee playoffeihin, niin kyllä mulla rupeaa riittää tää pelleily. Se on ihan selkeä keissi. Mä pystyn tarjoamaan Lundqvistille 1 vuoden ja 3 milliä. Sen on melkein pakko hyväksyä toi, kun ei mulla ole rahaa. Hakasson kanssa. Ei mulla ole rahaa sainaa näitä pelaajia. No saa se 1,31 vuotta. No momi RFA pelaajia. Nyt rupeaa olemaan tiukalla ton palkkakaton kanssa. Meidän pitäisi se veskarikin saada jostain. Kuka tekee maalit? Kovanak edelleen enemmän pelintekijä. Niin. Siis sä oot oikein. Siis tulee nyt aiheellista kritiikkiä. Mutta mistä me saadaan se sniperi? Kysymys kuuluu. Hermansson. Tää oli RFA tää Hermansson. Maali. No tää olisi maalitykki. Niin, mutta se olisi RFA. Mutta se pyytää sen verran vähän, että jos me tarjottais tolle vaikka, ei me ihan liikaa pitäisi antaa siitä, että se hyväksyisi meidän RFA-tarjouksia. Mä luulen, että ne olisi pikeissä. Eikö toi Lundqvisti hyväksynyt? Vai katsoinko mä ihan väärin? Lundqvisti. Joo, ei se tainnut hyväksyä. Mä tarviin vähän palkkakattoa nyt. Kun nyt kuuntelen, mitä ehdotan. No mitä? MNB ja Halttunen. Niin MNB on tää mikä
Siis tää, joka dominoi Norjalla just noissa MM-kisoissa. Se on kyllä sairas kaveri. Mehän katteltiin sitä aikaisemmin treideissä. Katsotaan meidän joukkojen paperilla ja katsotaan sitten, mikä tilanne. Mitä oot missannut? Missä sit se, että ettei 7 kaudella päästä playoffeihin? Kohta näet meidän kokoonpanon, niin sitten et olekaan missannut mitään. Alright! Ehlers, Lundell, kova. Tää on sama jengi kuin viime kaudella, paitsi meillä on Konsta Helenius tässä. Miten me tehdään tää joukkue? Kun Vikko Björkki... No, mutta se on, mä tykkään, että meillä on kyllä Helenius tää Björkki kolmosessa, koska me halutaan menestyä. Mä heitän Björkin nyt kolmosen, se ei ole kehittynyt tarpeeksi. Mä heitän Berggrenin, Lekkerimäen ja Björkin kakkoseen, mutta sit meillä ei ole vasenta laitaa. Ehkä Berggren on sittenkin neloskenttäsentteri. Näin, nyt meidän neloskenttäkin on, kato, heittämällä parempi. Björk kolmosketju, joo, toi oli mun visio. Ja nostetaanko nuori Lasse Pirjätä, hei? Nostetaan, hei, joku tämmönen meidän prospekti tänne näin. Iso heti tuohon kolmosen keskelle. Nyt toi Berggren on vähän itse asiassa turha täällä, sen vois melkein treidatakin. Mut joo, Konsta Helenius, pelirakentaja, ei meillä on niitä snipereita. Työmyyrä, Kovanakki, Lundell. Meillä on työmyyriä ja pelirakentaja meidän top 6. Tää ei riitä. Se on siis fakta. Me tarvitaan se sniperi. Pakisto edelleen näyttää hyvältä ja paranee vaan koko aika. Tähän vielä saadaan se Lundqvist, niin Veskarit on nyt mitä on, mutta meillä ei palkkakattoa ole. Aina kun on Lasse Pirjätä, just näin. Ja kapteenit tähän kauteen, Kovanakki edelleen kapteeni, Lundeli ja Sanni Pellikko. Toi kuulostaa mulle hyvältä. Lundell pois. Kuka lähtee pois? Nyt mennään ihan pelaajahakuun, kuule. Vanhan liiton pelaajahaku. Ja mietitään meidän joukkueeseen nyt sniperi, eikö niin? Eli kaikki pelipaikat ja sniperi. Meillä on nyt pelaajia, joka voi... Jotain pitää muuttaa nyt, koska meillä on muuten ihan sama joukkue kuin viime kaudella, jolla me päästy playoffeihin, eikö niin? Eli maalitykki. Katsotaan, maalitykkejä ympäri liigaa. Hei, no nyt on vähän isoja treidivalueita. Gardiner, Stankoven, Kaprisovi. Hainko mä niitä maalitykkejä? Joo, on nää maalitykkejä kaikki. Muistetaan, että tarvitaan se pohjoismaalainen. Rantanen olisi loistava, mutta silloin toi no move clause. Aika iso diili kans. Depringat, Preston. Ei nyt oikein. Haetaan kokonaisuuksilta. Olisiko täällä mitään pohjoismaalaista? Aika huonolta näyttää. Kuka on Pue? 22-vuotias Liam Pue, kanadalainen. Hartel. Ei olekaan Hertel kuin Hartel. Siis Heino olisi, Pasi Heino olisi hullu. Pienellä sopparilla vielä, mutta silloin maksimi toi treidivalue. En mä voi siihen vaihtaa. Robertson, Preston, Coronato, Connor. Huonot näyttää, boys. Huonot näyttää. Ei oo maalitykkä. Onks Eeli Tolvanen niinku se paras, ketä täällä on? Silläkin on 10 vuoden diili. Nyt se Kovanakki on. Jengi ei tyytyväisiä Kovanakkiin. Seuran legendaa yritetään savustaa helvettiä meidän joukkueesta. Oliver Sundberg, se on pienellä diilillä. Siis just joku tämmönen me saatais, mut... Ai, Hermanssoni. No tää on se, joka oli R-faana. Elton Hermansson. Pitäisikö meidän etsiä joku äijä, joka on tehnyt oikeasti maalia, eikä vaan silleen, että on maalitykki. Toikin on 13 maalia viime kaudella. Mitä väliä sä oot maalitykki, jos saatte maaleja? Kuule, chatti, täällä ei oo mitään. Menisikö Kovanakki Heinoa? No menis varmaan, mutta halutaanko me tehdä se? Otetaanko me Pasi Heino sisään? Ykkösketju maalitykki. Katos miten Pasi, kato! Pasi on sama 50 pisteen pelaaja ollut tässä koko aika. Oh my god. Oh my god. Me oltiin siellä Detroitissa. Meillä oli viime jakson lopussa ihan ok haku siellä Detroitissa. Ja nyt jengi on huutanut tätä MNBtä, niin jengi haluu ette te haluu 50 pisteen Pasia joukkueeseen, olkaa nyt rehellisiä. Ihan oikeesti. Täällä on tää MBN. Kakkosketjun laituri, mutta tääkin on työmyyrä. En mä usko, että tää niinku auttais meitä. 27 maalia tehnyt parhaimmalla kaudella, 69. No niin. No kun meillähän oli, tätähän me viriteltiin viimeksi. Sitten mä päätin, että tää on diili, mitä mä en loppujen lopuksi ollut tehdä. Mut tämähän oli... Pasi. Mikä vitun Pasi? 50 pisteen Pasi! Älä viitti. Ei nyt mitään paseja tällä. Kovanakki. Siis tämähän oli se treeni, mitä me viriteltiin viime jaksossa. Että Stenberg ja tää Nyberg, niin tuo on Kovanakki. Alright, mutta Stenbergkin on aivan taas playmakeri, ja en mä tiedä, että Nygard auttaako sekään meitä. Ja sitten meidän hävii yksi sentteri koko puolesta. Mikä tää Pasi on? Mikä tää Pasi juttu nyt on?
Team Pasi. Okei, me mennään. Hei. Mä en tiedä vaihdanko mä sen kovanakin siihen, mutta voi vittu. Se voi vittu. Okei. Hei. No sanotaan nyt näin, että jos mä oon 7 kautta mennyt ja mieltä päästä pudotuspeleihin, niin ei tää nyt huonommin voi mennä. Siis niinku oikeesti. Pasi. Jengi, sit täällä tuli joku Pasi. Pasi haippi chatissa. Huippuprospekti. Mikä tää? 21-vuotias Pasi. Onko 34? Auston Matthews. Pasi voittaa Roger Ricardi 100%. Oi, te ootte hassuja. Noniin, mikä trade package me saadaan, Pasi? Me annetaan Josefsoni, meidän kärkipakki. Meillä on näitä pakkeja kuitenkin aika paljon. Se tienaa 7,9. Itse asiassa annetaan Edvinson, se tienaa enemmän. Katsotaan, haluaisiko se mennä Sanjoseen. Haluatko se luopua lausekkeesta? Ei halua, no niin, no ei se mitään. Stenberg plus no niin, Josefsson tohon noin, mutta me tarvitaan vielä paljon. Mä yritän, jos mä saisin ilman Kovanakkiä sen. Mä edin. No siinä olisi kyllä iso trade. Mun pitää vaihtaa puoli joukkuetta, jos mä haluan ton Pasi. Jos mä... Joo, no niin. Ei mitään. Kovanak, Nasik, Pasi 1 yhteen. Sanjose ylittää palkkakaton enimmäissumma. Me otetaan nyt Sanjoselta jotain pikkukivaa tähän kylkeen. Te voitte antaa jonkun. Onks teillä ketään? Oi jumalauta. Näin siis se, siis jengi ei tykkää Pasista. Ei vaan niinku, ei Pasista kuin Kovanakista. Ei, siis mä oon paho. Siis jengi on polttanut Kovanakin kausia. Siis kapteeni ei oo päässyt meitä playoffeihin, niin Pasi tulee tilalle. Me tarvitaan nyt joku, jolla on diiliä täältä vähän enemmän, niin me saadaan palkkakattoa pois näiltä. Ei mullakaan sitä palkkakattoa kyllä ihan hirveästi oo. Oh my god. Kukas virolainen sä oot? Veeti virolainen, sä tuut tänne. Pasi my man. Kyllä mä saan se RFA sainattua, jos mä saan tän diilin läpi. Mä voin kiinnittää Kovanakista ihan vähän. Noin. No itse asiassa nyt tää peleily loppuu sitten. Noin. Eli Kovanakki, Pasi Heino. Tää ei muuten mene läpi. Pasi Heino, Kovanakki. Ei mä... Tää mua haittaa tää diili jo nyt, mutta hylätty. Ei ne halua edes Kovanakkia. Oh my god. Käsittämätön tilanne. Joku sanoi, että Lundell ja Björkki. No mä tekisin sen diili, mutta ei se mene läpi. Mä voin kokeilla kyllä. Lundell, Björkki. Kato, ei me olla lähelläkään. Ja Savio se ylittää palkkakato. Kyllä se on se Kovanakki. Noniin, tehdään tämmönen diili, hei. Me simuloidaan 20 peliä. Jos me ei ole playoffeissa 20 pelin jälkeen, niin Pasi tulee joukkueeseen. Alright? Mä teen semmosen diilin teidän kanssa. Katsotaan, annetaan Kovanakille vielä yksi chance. Sitten, muista sulla on Kairoa pakistossa. Joo, se oli itse asiassa, mä olin just menossa treidasta. Buffalo on 5. kierroksen pikkiä, toi kuulostaa hyvältä. Siirry kokoonpanon muutoksiin, yes sir. Noniin. Ja olisiko meillä nyt sitten rahaa, palkkakattoa siihen? Olisiko meillä nyt palkkakattoa solmia se meidän RFA-pakki sieltä? Me saadaan pakistokin täyteen, eli ehdota vaihtoa. Kovanakki on yhtä kuin Barkko. Niin, no voitti yhden selken. Me ei muuten katsottu viime kaudella noita palkintoja. Pitäisikö meidän kattokaa, Ivan vannon teillä, se on voittanut 2 selkeä putkea. Kattokaa nyt. Tosiaan Colorado voitti Stanley Cupin. William Nylander, Artrossi, terve. Robertson, Hartti, Quinn Hughes. Lady Bing Nylander. Onko Willis taas YouTubettajalle Lady Bing? Upea nähdä. Calder Memorial, Robrocki, Consmite Brindley, Vesna Gajan. Bill Masterton, Jack Adams, Frank Selke Hischerille. Ei ollutkaan Kovanakille, ei ottanut back-to-backia. Mutta toi on kyllä semmonen palkinto toi Selke, että se menee aina eri pelaajille tässä näin. Pasi Heino. Jengi on kyllä ihan rakastunut Pasiin. Mistä tää Pasi-hype tuli? Kertokaa nyt mulle. Mikä siinä Pasissa oli niin, että jengi niinku rakastui siihen? Onko se numero 3, 4, onko se suomalainen, uusi tommonen suomalainen, huippu potentiaali sniperi, keskushyökkäjä, pieni kokoinen 175. Jengi voi samaistua kotisohville. Heppinen nimi. No niin, me saadaan Lundqvist nyt 1 vuosi ja 3 milliä. Mitä sä nyt ootat mitään vastauksia? Hyväksy nyt se tarjous. Pasi on hyvä jätkä. Oi, no niin Kovaci. Okei, me tarvitaan hei 2, nyt
ne on sanonut joka kausi, että meidän pitäisi olla Stanley Cup-finaalissa. Mä en halua edes nyt antaa mitään paineita. Mennään vaan sillä, annetaan vaan johdolle asennetta nyt. No niin, ja Lundqvist hyväksyy. Huhhuh. Alright, no niin, ja ketjut. Nyt mennään 20 peliä ketjuilla ja Pettersson ja Kova. Nyt mä kokeilen uudestaan tätä visioa, että mulla on 1 ja 2 keskellä mun parhaat sentterit. Edelleen Lundell 1. Mä annan nyt kauden alusta chanssin tälle samalle ketjulle, mitä viime kaudella. Mä jotenkin, niin kuin mulla on tää Helenius. Mulla on tää Heleniuksen 2 ja Björkin 3. Toisaalta Björkin kanssa toi 2 on plus 5. Tehdään noin. Konsta Helenius on 3. pelaaja nyt. Luostarinen, Lekkerimäki, Aramulsen, Berggreni. Mun 4 on kyllä parempi kuin viime kausilla. Alright, sit mä heitän tän Lasse Pirjätä. Nuori prospekti tuo vähän peli-iloa tänne mun 4. Mä heitän itse asiassa Lekkerimäkin 4 ja Berggrenin tohon. Nyt mä saan nää pelipaikatkin oikein. Nyt kaikki pelaa oikeat paikkoja. Hei, kyllä tää nyt hyvältä joukkuetta näyttää. Nyt kerrotte mulle chatti, kuinka monta peliä tää joukkue voittaa runkosarjassa. Siis sama runko kuin viimeiset 3 kautta. Tai viimeiset 2 kautta, mitä simuloitiin. Pieniä muutoksia. Mä oon siis joka kausi sanonut, että niinku ihan oikeesti. Easy time. Siis easy time. Ei mikään niinku läkkää tässä joukkueessa. Ehkä ne on ne maalintekijät. Ehkä se yksi Pasi tässä näin. Me mennään 20 peliä. Mikä on 20 pelin jälkeen? Veskarit on kyllä aivan karseet. YV ja AV kuntoon. Mä yleensä menen noilla coachin omilla YVllä ja AVllä tähän kauden alkuun. Ja jos se ei toimi, niin mä sit vaihan. No itse asiassa ei. No itse asiassa nyt mä kyllä otan sanani takas, koska Kovanakki ei ole 1 YVllä. Kyllä Kovanakki menee tänne näin. Noniin. Jees, 1 YV näyttää muuten aika kivalta sitten 2 YV. Niin Kovanakki halutaan 2 YVllä pyörittää tätä palettia. Ei. Meillä on Konsta Helenius kuitenkin. Se voi tulla tuon 2 YVlle, se ei ollut YVllä ollenkaan. Ei kun sehän oli siellä jo valmiina. No sit me tarvitaan joku toinen se. Annetaanko nuorelle Lasselle hei? Se saa kuitenkin niin vähän peliaikaa. Sillä on iso rooli, se voi kehittyä. Tai iso potentiaali, se voi kehittyä aika hyvin. Niin annetaan Lasselle. Lasselle tuota rooli tosta YVltä. Sitten vähitään Konstan tänne viiva. Konstakin kuitenkin osaa olla maalintekijä. Edvinsson ei YVllä. Joo, no nythän se lähti siitä. AV mä yleensä annan 0. Katsotaan AV:tä, jos pitää vaihtaa, niin pitää vaihtaa. Kovanakki, Lundell, mun parhaat puolustavat hyökkäät, esim. Tossa 1. Näyttää ihan hyvältä. Yes! Noniin, sit mennään. 20 peliä. Sanotaan näin, että meidän pitää olla playoff-paikalla 20 pelin jälkeen. Tai Pasi Heino tulee sisään. Otetaan tämmönen nyt kova paine joukkueelle. Tarvitaan vähän musiikkiakin tähän meininkiin. 20 voittoa ensimmäiseen, siis playoff-paikalla ensimmäisen 20 pelin jälkeen. Jos me ei sillä olla, niin Kovanakki vaihtuu Pasi Heinoon niin aivan samalla sekunnilla. Noniin, nyt lähdetään. Vielä ollaan harjoituskaudella. Ei kiinnitetä näihin rekordeihin huomioon, nää on ihan randomia. Noniin, ja sieltä Edmonton ensimmäinen peli. Miten päättyy? Edmonton ja häviö. Columbus ja häviö. Rangersi. Tuleeko 3 häviöä? 3 häviöllä aloitetaan kausi. Okei, mä kokeilen nyt sitä, mikä oli se ihan eka visio. Eli kyllä Pasi Heino on nyt tulossa Team Pohjoismaihin. Helenius menee 2. kenttää. Mä laitan nyt tämän saman 1 takaisin. En mä nyt lähde sekoille ton kanssa. Lundeli 2. Nyt on Pasi tulossa joukkueeseen sisään. Ei auta. Lisää eteenpäin nyt. Noniin. Nyt tarvitaan niitä voittoja. Täällä on iso paine. Nyt joukkueen kapteeni lentää ikkunasta helvettiin, jos ei tule voittoja. Sieltä tuli ensimmäinen. No niin, San Joseesta toinen. Siellä oli muuten Pasi Heino San Joseen vastas. Chicago, 6-4 voitto. Toronto, 3 voittoa. No niin, no nyt on tullut voittoja vähän enemmän. 10-5 turpaa. Veskari kyllä tarvittasee, herranjumala. Meillä on 4-5 ja 1 vikaa. Miten tää siis ihan oikein, mä en ymmärrä. Mä oon sanonut tätä nyt aika monta jaksoa jo, mutta tää on niin kuin ehkä käsittämättömin franchise, mitä mä oon pitänyt tähän asti. Mulla on kuitenkin, jengi on sanonut sit coachistakin, mutta se on silti A-. Ei se nyt niin huono pitäisi olla. 8-8 ja 1. 2 peliä aikaa. Winnipeg. Mikä on tilanne nyt? 1 peli vielä. 9-9 ja 1. 1 peli. Me ei muuten olla playoff-paikalla. Se on muuten Pasin joukkueeseen nyt. Voitettiin kuitenkin Vegasi. Ollaanko playoff-paikalla? Ollaanko playoff-paikalla muuten? Se on siinä ja siinä. 10-9 ja 1. Kovanakki johtaa pisteessä joukkuetta. Älä nyt tee tätä. Tyynemeren, okei. Eli läntinen. Jos me ollaan top 8, niin sitten... Ei me olla. Ei me ollaan pisteä ja perässä.
Ei, mä sanoin, että pitää olla playoff-paikalla 20 pelin jälkeen. Tää on aivan samaa, mitä tää on ollut tää monta kautta, että me ollaan ihan tässä rajalla. Nyt ei katsota tätä enää. Se on, Pasi on puhunut. Heimo on puhunut. Ei auta. No niin, Pasi. Kova nakki, joukkueen ykköspistemies. Annetaan nyt Pasille hei hyvästi tässä. Ollut hieno Pasi, ollut hieno. Tai kova nakki. Ykkös draft pickki vuonna 2027, pelikassista lähtösi. Hyvä Melvini, 1, 2, 3, 4, 5. Tää on 6. kausi joukkueessa, joukkueen kapteeni, selkeä trophy, 78 pistettä pari kautta sitten. Mut kun joukkue ei voita, niin pitää tehdä isoja muutoksia. Pasi Heino sisään, 82 overall. Pasilla, kato 9 maalia 20 peliin, nyt on Pasi Heino ura lähtenyt liikenteeseen. Pasi siihen, niin sitten me pidätetään tosta Kovanakista sen verran, että ne voi ottaa sen puoli miltsiä diiliä tosta noin. Vähän enemmän pitää vielä, 700 000, noin. Ja Kovanakki, Heino, 1-1. Nyt on vaihtoarvot mun mielestä vähän lähempänä kuin tossa aikaisemmin. Hylätty. Noniin. Ja sitten, ei mitään, me otetaan tähän, Kovanakki lähtee. Me voidaan antaa toi Lasse vaikka siihen kylkeen. Lundqvistiin mä en anna, Luostarinen, Hakanssoni. Joku, joka ei pelaa mun kokoonpanossa. Tämä ja top 9 hyökkää suuri prospekti. Noniin, se vaihdetaan. Ei kun mun on pakko antaa muuten joku jollain. Mun on pakko antaa joku prospekti, koska joo, niin niillä on se palkkakaton ongelma. En mä nyt enempää pidätä. Näillä ei oo soppareita. Kato, täällä on hyvä. Vahalahti vaikka. 69 overalla. Saatte tommosen top 6 hyökkää tuohon kylkeen, niin menee 100/100 läpi. Hylätty edelleen. Oh my god. Mitäs pikit? Oliks mulla joku pikki? Pikki. Mulla on Buffalo 5. Saatte sen kylkeen. Kuinka paljon mun pitää antaa tästä Pasista? Ei, Sanjos ei halua luopua Pasista. Penssin 3 vielä. Ei jumalauta. Kovanakki top 6. Kakkoskenttä prospekti ja 5 ja 3. Kuinka paljon mun pitää antaa Pasista? Aivan käsittämätön tilanne. Okei. Ei mitään, sitten mennään joku toinen prospekti päälle. Meillä on, Pate on kultakin me annetaan toinen top 6 hyökkääjä. Onhan meillä näitä täällä, ilman sopparia. Siitä Peterssoni. Nyt meillä on 2 top 6 hyökkääjä, Kovanakki, 5 ja 3. Ei sitten. Mitä täällä tapahtuu? Mikä on Pasin trade-value? Aivan käsittämätöntä. Ootteko tosissanne? Ne haluis, no jos mä annan vain joku pelaaja, mä en pysty antaa ketään, ketä ne haluu, kun ei ne halua noita. Ne ei vaan halua noita prospekteja, kato. Siitä se on kiinni. Jumalauta. Vahalahti 3, siis jos Sanjos ei hyväksy tätä diiliä, niin sitten ei vaan niinku auta. Sitten ei vaan auta. Kovanakki, anna Lundelia Ehlers. Ei riitä, ei riitä lähellekään. En mä nyt Kovanakin, niin tyhmä mä en oo, että Kovanakin kylkeen mä antaisin nyt rosteripelaajaa tässä. Ihan oikeasti. Mä voin ton Lassen antaa. Lassen kylkeen. Toi Lasse on aika hyvä pelaaja kyllä. Mä luulen, että Lasse Pirjeta, niin Pasi Heinosta, niin se olisi aika. Ne olisi tyytyväisiä siihen. Mä otan sieltä joku AHL-juran takaisin. Noin, koska Lasse on jo 80 overall top 6 syökkää. Silloin on oikeasti arvoa jo. Pelannut NHL-minuutteja. Mitä Lasse? Lasse on 0,5 pistettä per peli. Se NHL. 20 peliä ja 5 maali. No ei mitään. Silloin on iso trade-alvu. Nyt pitää vaihtaa vekeä vaan. Hylätty. Mutta jos ei tällä mene läpi, niin sitten me ei saada tätä läpi. Ja sitten meidän pasiplanit on niinku kuopassa. Ei auta. Mutta Penssin 4. Ne haluaa muuta sen. Nyt pitää katsoa, ettei vaihe vahingossa omaa. Penssin 4 tähän kylkeen. Hylätty. Sitten mä annan ton Buffalo 5. Vaihdetaan nämä omat ei omat pikit pois. Hylätty. Mulla on vielä toi yksi Penssin 3. Hylätty. Kuule, Pasin trade-arvo on vaan niin iso. Kovaa nakkia ei arvosteta liigassa. General managerit niin ei nää arvoa meidän Kovanakissa. Se voi olla, että Kovanakin kanssa nyt tehdään plan B. Mä laitan vielä yhden top 6 prospektin tähän. Sekin on hylätty. Mun viimeinen oliekorsi on laittaa 4 pikki vaihtaa vielä toiseen top 6. Eli mä annan nyt 3 top 6 prospektia Kovanakin. Ja 3. kierroksen varauksen. Siis ihan käsittämätöntä, että ei hyväksytä. Noniin, ei mitään. Me ei saada Pasia. Me yritettiin, mutta ei.
Mutta jotain pitää nyt tapahtua, koska no katsotaan, meillä on AV liigan toiseksi paras ja tehdyissä maaleissa me ollaan liigan 26. Siis meidän pakisto toimii, mutta hyökkääjät ei toimi. Alright, vaikka me tehtiin näin. Mä visioin nyt tässä. Mä laitan, olisiko Helenius Kovanakin ja Petterssonin kanssa. Mä testailen vähän eri komboja nyt. Ja mä melkein halusin, Lasse on tehnyt 0,5 pistettä per peli. Mä nostan Lassen 3, mä laitan Berggrenin 4. Joo. Mä tein tämmösiä pieniä muutoksia nyt tähän. Pieniä napsun muutoksia. Vinnillä oli 93,4%. Kato, onko Vinni ottanut ykkösveskarin paikan itsellä? Simuloidaan vähän eteenpäin ja katsotaan mikä tilanne. Kyllä ne, no niin, nyt tuli heti voittomuutoksien jälkeen ja sitten heti seuraavasta pelistä 6 voitto. Mutta meillä ei ole semmoista häviö, kun meillä ei ole semmoista tasaisuutta vaan. Sitä vaaditaan. Me ollaan tällä hetkellä kyllä 3. meidän divisioonassa, eli me ollaan playoff-paikalla tällä hetkellä. San Jose muuten johti meidän divisioonaa. Siitä muuten johtuu varmaan se, että ne ei halunnut treidata sitä. Mä en tiedä kuinka fiksuja ne GM:t on. Niin kuin noissa tapauksissa, että jos jengi pärjää, niin että haluatko ne tehdä muutoksia. Hei, nyt on tullut hyvin voittoja. Oliko sittenkin hyvä, että Kovanakki ei vaihtunut mihinkään? Täällä oli kyllä paniikkinappula aivan täysin jo pohjassa. Mikä tää voittoputki on? 1, 2, 3, 4, 5, 6 peliä. Hei, come on boys, nyt katseet tonne oikealle alas. Me ollaan meidän divarissa 3. Ai että. Ja Helenius 1 toimittaa, totta. Pieniä muutoksia tähän näin ja nyt rupeaa lähteä. 8. kausi kyllä hei. Ihmiset janoaa, GM janoaa, omistaja, kaikki janoaa sitä playoff-paikkaa. 21, 14 ja 2. Tämähän on niinku parhaita startteja kaudelle, mitä meillä on ollut. Nyt lisää vaan, nyt ei niitä häviöitä oikeasti. Nyt pitää, mä en katso niitä tilastoja vielä. Nyt vaan niinku tätä samaa putkea nyt. Momentumilla. Voittoa, just näin. Voitto, ei ole fiilistä ilman passia. Mä yritin. Mutta täytyy nyt sanoa, että Kovanakki kyllä, että te vois siis, mä en tykkää tästä, kuinka vähän meidän seuralegenda Kovanakkia niinku, kuinka vähän sitä arvostetaan. Ei ole hyvä juttu, mutta 26, 17, 3. Nyt rupeaa olemaan niinku playoff-tason joukkue. Come on, 27 voittoa ja 20 häviöä yhteensä. Katsotaan tilastoja. Meillä on me ollaan tehtyjen maalien keskiarvossa liigan 19. Tehdään 3 maalia per ilta. Se on ihan jees, mutta tehdyissä maaleissa liigan 7. Ja alivoima on liigan parasta. Me ollaan puolustava joukkue. Se on ne puolustajat, johon me ollaan panostettu, joka on tikissä. Se voittaa meille näitä pelejä. Pettersson, Kovanakki. Kova ykköskentä tutkapari. Ja Kovanakki johtaa jengiä maaleissa Raymond kanssa. Siis oliko Berggren 4 keskellä 3. meidän joukkueessa maaleissa? Mitä ihmettä? +10! Nyt on kyllä Berggren pelaa aivan käsittämättömällä tasolla 4. kentässä. Lundeli, katas plusmiinukset ihan niinku. Hakansson +17 kolmospakkiparissa. Ja Sandin Pellikka -11 ykkösessä. Anteeksi, okei. Mielenkiintoista. Ykköspakkipari ei suorita ja Lasse ei suorita. Mites maalivahit? Siis mä saan mun parasta veskaripeliä tyyliin tässä franchisessa tällä hetkellä. Emil Vinni, 84 overall, nousee vaan sieltä kokonaisuudessa. Siis jumalauta, molemmat veskarit pelaa hyvin. Mitäs toi sarjataulukko? Pohjoismaat. Tyynenmeren divisioona. Me ollaan 3. tällä hetkellä. Me ollaan 10 pistettä edellä esim. Anaheimia, mutta mitäs toi koko länsi? Tää länsi on ollut siis semmonen työmaa tämän koko franchise. Kato, me ollaan vaan 3 pistettä playoffeen sisällä, vaikka meillä on näin hyvä rekordi. Siis tää lännen taso on aivan käsittämätön. Katsotaan monesti me oltais idässä. Siis kattokaa nytte. 57 pistettä, me oltais idässä. Niin no me oltais 5. Aivan niinku helposti playoffeissa. No, ei mitään. Noniin, mutta ei mitään. Emil Vinni. Ollaanko me löydetty niinku vähän tommonen hiddenken maalivahti? Ja Helenius ykköskentässä. Mä en muuten kattonut, mitä se on pelannut. Mä vaihan Josefsonin ja Edvinssonin paikkaa. Koska ykköspari oli niin paljon miinuksella. Helenius 29 pistettä 47 peliä. Helenius voisi kyllä pelaa vähän paremmin, mutta annetaan mennä. Nyt on kuitenkin tullut niitä voittoja. Ja jatketaan sama. Tällä hetkellä ottaa hyvät playoff-paikan suhteen. On ollut paras kauden alku koko franchisesta tähän asti, mutta ei riitä vielä. Lisää tarvitaan. Come on, luotetaan tähän näin.
Trust the process. Sieltä taas 3-1 voitto Vancouverista ja 4-3 voitto Phillistä. Nyt tuntuu hyvältä. 6-0 Winnipegistä. Meillä on 30-17-3. Nyt 31-17-3. Nyt on kyllä pakko päästä playoffeihin. Eihän tästä voi sulaa enää. Nytkö se klikkas? Siis sama joukkue ja samat coachit, jotka ei ole viime vuosin päässyt playoffeihin. Ihan oikeasti. Me otettiin Helenius sisään, pelaajat on vähän kehittynyt, neloskenttä uusiksi, Lasse Pirjetä sisään, ja yhtäkkiä tää on aivan niinku käsittämätön jengi. Mehän taistellaan meidän divisioonan voitosta yhtäkkiä. Nyt täytyy melkein kiittää niinku EA-jumalia, että Pasi-trade ei mennyt läpi. Meillä on 38, 18 ja 6 deadlineilla. Come on! Hei, tässä tulee... No niin! Annetaan tuolta. Otetaan kivaa tuolta. Hyvä jätkä! Ai että kun naatitaan. Tehdyjen maalien kesken. Me ollaan 14 tehdyissä maaleissa. Me ollaan liigan paras puolustava joukkue. No ei nyt ihan, mutta päästöjen maalien kesken on 3. ja AV:lla 2. Huhhuh. Siis näinkö, tää joukkueen piti vaan oppia voittamaan. Siitäkö tää oli kiinni? Elias Pettersson on noussut 93 overalliin. Kova nakki on plus 25 ja piste per peli. Joo, se on selkeä tälläkin kaudella. Muistetaan, että se on puolustava sentteri vielä. 31 maalia. Yes. Mä oon pahoillani kovana. Fanien paine oli liikaa GM Tammen päälle. Mä meinasin heittää sut susille. Mä myönnän. Onneksi ei. Koska lisää slapshottia sunnuntaina. Eilen kuvasin video just. Helenius, 48 pistettä. Konstakin on tehnyt tehoja. Raymondi. Nyt tulee niinku laajalta rintamalta pisteitä. Mitäs noin miinukset taas? Onko uudet pakit toiminut paremmin? Lasse on edelleen miinusta. Björkki -11. Kolmoskenttä ei toimi. Edvins on edelleen -11, mutta Pellikka on parantanut. Eli se uusi pakkipari ykkösessä toimii paremmin. Kokko ja Vinni. Jäätäviä prosentteja. Siis Vinnihan taistelee Vesnasta. 9,21%. 2,5 päästöjen maaleen keskiarvo. Tää olisi oikein saamassa mun lempijengi. Joo, tää on huikea jengi. Deadline. Tehdäänkö me muutoksia edes deadlineilla? Meillä on niin hyvä buugi tällä hetkellä. Halutaanko me muuttaa nyt tätä? Se on niin pienestä kiinni, menestyykö joukkojen vai ei tässä näin. Mä en melkein nyt tekisi mitään. Me ollaan koko liigan 4. Me taistellaan oikein. Me ollaan 4 pistettä President's Trophysta. Aivan niinku yhtäkkiä. Mä nyt sanoisin, että me ei tehdä muutoksia. Ei me nyt voittavaa joukkuetta voida. Pehmeä Pasi. No niin, avaa viimeinen vaihtopäivä. Mikä täällä on tilanne nyt? Lane Hudson, sopimuslauseke suojattu. Stankove, Mittelstad, Sergachevi. Boys. Milloin tässä pelissä sä pystyt treidata Alexander Barkoviin? Et ikinä. Oh my god. Onko siinä? Silloin 15 millin pahvi. Miten se mahtuu tähän palkkakattoon? Se olisi aivan sairas 3. Overall oli pudonnut 85. Mut se on vielä 37. Kyllä silloin annettavaa. Mut miten mä saan chatti 15 milliä mahtuu mun palkkakattoon? Mun kolmoskenttä oli ollut huono. Se mun kolmoskenttä oli ollut huono. Ketä siellä pelasi? Ketä mun kolmoskentässä pelasi? Hetkinen, nyt pitää laittaa ihan hyökkäät niinku riviin tähän näin. Oliko mulla... Siis mä en muista mun kolmoskenttä. Oliko mulla Luostarinen, Björkki ja Pirjeta tyyliin? Mitäs me annetaan Viikko Björk tosta? En mä tiedä, kun ei tää Björkki saa mitään aikaa. Björkki 30 pistet -11. Siis ei mihinkään. Ei mihinkään. Ja jos mä haluan Barkovin, niin mun pakko antaa tuota palkkaa takaisin. Mikä Barkovilla on? Alin 6 hyökkääjä. Ei, tää on tyylisen viimeinen kausi oikeesti. Mut se tekee vieläkin oikeesti 54 pistet 62 peliin. Se olisi win now movie. Pystyykö mä antaa Viikka Björkkiä tosta, joka ei niinku kehittynyt tässä franchisessa yhtään mihinkään. Mutta siis Barkovi ihan jäätävää tehoa edelleen. Lundelkin on noussut 89. Ehlers. Mut Ehlerskin on kakkoskentässä. Mut Ehlerskin on -2, 45 pistettä. Ei, mut silloin lauseke, se ei suostu mennä.
Björkki on ainoa, mihin mä voin vaihtaa se. Björkki on ainoa, mihin mä voin vaihtaa se. Mut mua ärsyttää, jos mä vaihan Björkin, niin mulla menee toi Björkin trade-arvo hukkaan. Koska mä saan Barkovin tasan täksi kaudeksi. Toi potentiaali on niin pieni, että se putoo pois NHL-rosterista tämän kauden jälkeen. Mutta se olisi täks, jos me halutaan voittaa. Tää olisi niinku semmonen all-in move. Voittava Barkovi. Pidätätte tosta vielä sen verran, että mä pääsen palkan alle. Tässä, hei, me mennään all-in. Tää on Vegas-mainen move. Junnut helvetti ja kokenut voittaja tilalla. Ei auta. Alexander Barkov. Mä luulen, että Barkov auttaa meitä voittamaan. Me ollaan edelleen palkka. No mitä ihme? Aina kato, mä meen aina niinku tän alle, ja sit mä otan pois, niin sitä tulee lisää tota palkkaa. Joo. Mikä juttu tää? Näin. Ja 5. Näin. Ja mä otan sit Floridasta jonkun pikin päälle, niin sit mä saan vähän trade-arvoa lisää. Laita puolet siihen suoraan. No niin, no mä sain vähän vähemmän. Okei, Barkov, Björkki. Ja vaihtoarvossa me annetaan paljon enemmän. Me heitetään tähän vielä. Ne haluu luopua. Mä kokeilen niitten kakkosta tältä vuodelta. Barkov, Björkki, kakkonen. Ei ne kyllä hyväksy tota. Me ollaan liian lähellä vaihtoarvossa. Noniin, ei mitään. Vikki Björk Floridaa ja Alexander Barkov on täällä. Siinä se oli. Saatiin... Toi oli all in move. Nyt pitää voittaa se Stanley Cup sitten. Piste per peli Alexander Barkov vielä 9 kaudeksi. Noniin, sit mennään all in. Nyt näytettiin koko Pohjoismaiden fanbaselle, että nyt me lähdettiin voittamaan. Siis joo, Barkovin overall on ihan perseestä, mutta ei se haittaa, kun jotkut pelaajat tässä simulaatiossa vaan tekee tehoja. Ja tällä kaudella oikeasti 54 pistettä. Meidän kolmosketju parani niinku aivan heittämällä saman tien. No ja sitten Lasse voi mennä vaikka 4 nyt. Oh my god. Okei. Okay. Ja näinhän meillä oli nämä 2 ketjua. Pettersson oli 1, Lundell 2. Näin. Noniin. Sitten mennään all in. Laski 2 overalle. No mut se voi nousta yhtä nopeasti, jos se suorittaa. Kun toi oli motivaatiosta riippuvia, jos noin nopeasti putoo. Okei. Okay. Alexander Barkov, Stanley Cup-kokemusta. Tää joukkue on nuori Kovanakki johtaa tätä joukkoa, että me tarvittiin tuo Alexander Barkov tähän. Nyt pitää olla liideri Barkov siellä pukuhuoneessa. Heti eka peli Edmontonista voitto Barkovin kanssa. Nyt katsotaan, miten Barkovin kanssa lähtee. Kannattiks tää move tehdä? Pelkästään voittoja Alexander Barkovin kanssa. Kyllä mä sanoin, että me ollaan tällä kaudella nyt parempi joukkue. Me periaatteessa sitten vaan seuraaville kausille. Me annettiin Björkki siitä, että meillä on parempi chanssi voittaa tällä vuodella, ja me saatiin 2 siihen. Eli kyllähän Floridalle toi oli varmaan niin kuin aika no-brainer move. Mutta eihän mäkään nyt GM:nä lähde tässä neppailemaan. Kun meillä on chanssi voittaa, meidän joukkue pärjää, kuinka usein sä saat Alexander Barkovin sun joukkueeseen, ihan sama vaikka on 37-vuotias, niin se käytetään hyväksi. Hyvin on mennyt. Sashalle C. Ai Sashalle C. Eikä tässä vaiheessa kapteenista ruveta muuttaa. Kyllä nuori Kovanakki, se voi olla viereen kato kuiski se Barkovi. Kattokaa kuinka hyvin me voitetaan näitä matseja. Me taistellaan sit President's Trophysta ihan tosissaan. Nyt on 49 voittoa. Tää on 50 voiton joukkue. 4 peliä kautta jäljellä. 1 voitto tarvitaan 50 voittoa. Hyvä loppukausi nyt. Älkää nyt ruvetko loppukautena. Noniin, 50 voittoa. Come on. Ja ai että tuntuu hyvältä olla playoffeissa. Vielä Washingtonista tästä voittoa tulee. Ja tuleehan se 53 voittoa runkosarjassa. Come on! Nyt on jokainen niinku kaikkensa. Ei ollut helppo reitti. Jätkä pelasi niinku helvetin hyvin ja meni tosi kova eteenpäin. Nyt mentiin kyllä eteenpäin. 8 kautta se vaati, mutta vihdoinkin Team Pohjoismaat on pudotuspeleissä. Mennään katsomaan näitä tilastoja. Tehtyjen maalien keskiarvossa 11. Ensimmäinen päästetyissä maaleissa. Me ollaan paras puolustava joukkue NHL:ssä ja Barkovin lisäys auttaa vielä sitä. Ja kyllä te tiedätte, puolustus voittaa mestaruuksia. Kovanakki, Pettersson, vähän vajaa piste per peli. Kovanakki joukkueen paras maalintekijä, 39 kaappia. Siis Alexander Barkovi, ihan sama sen kokonaisuus, 72 pistettä. Kun jotkut pelaajat on vaan ohjelmoitu tähän peliin tekemään niitä pisteitä. Se tekee 3. piste per peli.
Ihan niinku tosissaan. Se auttaa meidän kolmoskenttää niin paljon. Helenius 67 pistettä, Raymondi, Lundeli, Ehlersi, Sandi Pellikka. Jos meillä on ongelmia playoffeissa, niin sitten Barkov voi nostaa niinku ylemmäskin roolissa. Hyvältä näyttää. Nyt koko joukkue suorittaa. Mitäs ne plus-miinukset nyt? Kovanakki, joukkueen kapteeni, plus 28. Luostarinen miinus 11. Okei, Luostarinen ei suorita. Ja maalivahit. Niklas Kokko ja Vinni. Kattokaa tätä maalivahtiduoa. Kattokaa näitä tilastoja. Meidän paras maalivahtiduo koko franchisessa on veskarit, jotka oli kauden alussa molemmat 82. Mut nyt on vaan niinku... Nyt tää pakisto, nyt nää veskarit, nyt kaikki jotenkin klikkaa nyt. I have a feeling, boys. I have a feeling. Me voitettiin Tyynemeren divisioona. Ja taas vaati 97 pistettä playoffeihin. Ei tässä ole mitään järkeä. Meillä on ekalla kerroksella vastas 98 pisteen joukkue. Me oltiin toisena NHL:ssä. Nyt on fiilis. Onko Barkov YV:llä? Totta muuten, mä en muuten kattonut YV:tä nyt yhtään loppukaudesta. Mut noi toimi, haluanko mä muuttaa näitä? Lekkerimäki on kyllä... Ei kyllä mä nyt... Mut meidän YV toimi paremmin loppukaudesta. No kyllä mä nyt silti vaihan ne. Kyllä nyt Kovanakki pitää YV:llä olla. Näin. Kovanakki sinne. Pidetään toi sama ykkös-YV. Mä voin laittaa Barkovin kakkos. No Barkov on kakkos-YV:llä. Noniin, jes. Ja mä laitan Heleniuksen tänne YV:lle. Pieniä muutoksia nyt playoffeihin sitten. Joo, muista loukit. Jes, kyllä. Ja pakki, leitetaan meillä on Sandi Pellikka, meidän ykkös-YV. Meillä on näitä puolustavia pakkeja ihan törkeästi. Sen takia me pärjätäänkin. Olisiko Piiparinen? Voiko Piiparinen tossa? No Piiparinenhan pelaa tossa toista puolta. Sitten me laitetaan hyökkääjäviiva. Oisko... No laitetaan se Lekkerimäki tähän tarkkalaukainen tähän kakkosyyvälle. Noin. Alright. Onneksi ei mennyt Pasi läpi. No niinpä. Nyt. Mut me ei olisi tiedetty siinä vaiheessa, kuinka hyvä tää kausi tulee olemaan. Jes, vihdoinkin playoffeissa. Seattle Kraken vastas. Isot on odotukset, mutta Tyynemeren divisioona on ollut tämän franchisein paras divisioona. Eli tästä divarista ei päästä helpolla läpi. Preston, 95 overall, Berkeley Cotton. Oh my god. 89 pistettä tällä kaudella. Gardner 91 vieressä. Mikä tää kakkoskenttä on? Mikä tää joukkue on? Niillä on 84, 85, 86 kolmosessa. Niillä on 85 nelosessa. Siis mitä helvettiä? Okei, no pakistossa ne häviää, mutta mikä tää hyökkäys on? Siis nyt täytyy sanoa, että mä en muista missään franchiseissa syvempää joukkuetta, mikä tää on tää Seattlen hyökkäys. Siis nimenomaan tää hyökkäys. Maalivahit ja 90 overall veskari. Okei, chatti, paljon päättyy sarja. Meillä on pakistossa etu. Mä sanoin, että Seattlella on kyllä paperilla etu kaikkialla muualla, mutta... Ei mitään. Me oltiin kuitenkin runkosarjassa parempi joukkue, ja tosta näkee, että Seattle teki 4. eniten maaleja runkosarjassa. Eli tässä on selkeä niin kuin hyökkäys vastaan puolustus matchup. 7 peli, kyllä ei tää joukkueet, mitä porukkaa pystyy rakentamaan, niin oh my god. Noniin, kato Pasi. Joo, mä voin katsoa. Katsotaan koko liigaa eka pisteessä. McTavish eniten pisteitä. Mikä on McTavishin overall? 94. Oho. Leo Carson. Schultzi. William Nylanderi. No niin, voidaan katsoa Pasia. Katsotaan, mitä oltaisiin pärjätty Pasin kanssa. Ei varmasti tehnyt enemmän pisteitä kuin Kovanakki. 50 pisteen Pasi. Ja sitä Pasi on ihan perseestä. Siis onneksi se trade ei mennyt läpi. Siis se olisi pilannut tämän koko franchise. Pasi on joka kaudella tehnyt 50 pistettä. Siis jengi melkein oikeasti sai mut treidattua Pasi. Siis oh my god, vaihtaa mun Kovanakin tohon noin. Mut ei mitään, hei nyt mennä. Game 1. Puheet on puhuttu. Tätä on kaikki Pohjoismaissa venannut. Nyt on, mä tiedän äijät, nyt on paha Seattlen joukkojen vastassa. On syvä hyökkäys. Meillä on liigan paras puolustus. Oliko jopa liigan parasta maalivahtipeliä toi runkosarja? Ensimmäinen erä. 0-0. Ei mitään. Me ollaan puolustava joukkue. Kun me voitetaan nämä pelit, me voitetaan nämä 2-1. Näinhän tää menee. Toinen erä. 2-1. Just näin. Elias Pettersson ja Lekkerimäki. Ruotsalaiset, ihanat ruotsalaiset. Ruotsalaiset ei aina ole meidän kavereita, mutta nyt ne on meidän kavereita. Anton Lundell. Tästä jengistä on hyvät. Ja Alexander Barkov ylivoimalla. Tässä jengissä on kokemusta. Tässä joukkueessa on hyviä pelaajia, jotka ei vuosiin päässyt playoffeihin. Ne on nälkäisiä.
Ne on nälkäisiä. Tässä on sitä jotain. Ai niin, loukit, totta, sori. Eka peli meni ilman loukkeja, mutta iso voitto nyt. Come on, annetaan pieni. Jes, aivan niinku täydellinen startti pudotuspeleille. Nyt ei loukit pilaa tätä peliä oikeesti. Nyt ei mitään loukkeja, perkele. Oi, loukit päälle. Mä laitan ne säätimet. Mä oon pitänyt loukkeja viime franchisessa 40. Mun mielestä se on aika hyvä. Eikö oo ollutkin? Niitä on tullut just niinku tuntuu, että sopivasti. Eli onko se tekoäly? Missäs ne muuten on? Taklausvoima, vaikutus. Missäs ne loukkaantumista on? No jossain täällä. Jäähyt. Ei oo tuolla. Yleinen. Onko se täällä? Tossa, loukkaantumisten määrä. Eli 40. Noni, yes. Hyvällä huomenta Implore. No on hyvällä unirytmillä näköjään alkanut kesällä, mutta jos just heräsit. Mutta nyt on niinku, nyt on iso. Toi katton ei melkein koskaan käyty franchisessa. No niin, no siis joissa, no ei, en mä McTavishiekaan nähnyt 94. Ton EA on tehnyt mun mielestä tosi hyvin, että joka franchisessa eri pelaajat niinku saattaa kehittyä oikeasti. Mutta no niin, kamo. Game 2, vieläkin ollaan himassa. Nyt se 2-0 johto tästä sarjasta. Ja miten me niinku pyöritetään näin hyvää joukkuetta, kun toi Seat tuli paperilla näin pahasti? Gajan 90 overall maalivahti ei yhtään mihinkään, kun Kovanakki painaa kiekkoa uuniin. Toinen erä. 3-1. Ja Alexander Barkov. Toinen peli. Onneksi mä tuun kiittää vielä itse, että mä tein ton Barkov-treidin. Niin, paperilla niin sanotusti paljon annettu, mutta se oli sen arvosta Gardner. Nyt pitää taas Seattle on kova hyökkäys. Liigan 4. maaleja runkosarjassa. Mutta meillä oli liigan paras puolustus. Mulla on täys luotto. Liigan paras puolustus runkosarjassa. Näin. Ja voittava joukkue nollaa niinku Prime Floridan lailla. Vika 10 maalin johto. Ei mitään hätää. Emil Vinni nollaa. Suomen Marlon. Hetkinen. Palms Arens veti. Just näin. Onko Seattle sittenkin? Onko ihan riippakivi jengi? No niin, ei takki on kiinni. Tän franchisen jälkeen takki on nyt loppufranchisen kiinni. Melkeästi 8 kautta päästä playoffeihin. Tätä on miehet ottanut. No niin, 3. erä. Tai 3. peli, ensimmäinen erä. 1-0. Ja Alexander Barkov. Siis mikä jumala. Mikä jumala. Toinen erä. Ai. Nyt laittaa kattonia seles. Niin okei, herääkö Seattle tähän ottelusarjaan vielä? Se kaventaa ottelusarja 2-1. Noustaanko me vielä? 3-1, 12 minä jäljellä. Tää vähän vaikuttaa, että tää peli kääntyy Seattlelle. Joo. Ja Sean Wright. Meillä on 34 laukausta. Me oltiin kuitenkin laukauksissa 50-50. Tää oli 50-50 peli, joka vaan käytyi Seattlelle. Tehtiin kuitenkin se ensimmäinenkin maali tässä. Ei mitään hätää nyt. Ei mitään hätää. Me voitetaan tää. Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin. Noniin. Game 4. Saako Seattle ottelusarjan 2-2 vai voittaako Team Pohjoismaat? 3-1 ottelusarjan johto. Se olisi jo aika. Se haisisi jo toiselta rundilta. Tää on tärkeä matsi nyt. Ei mitään momentumia nyt Seattlelle. Mä tiedän, että ne voitti sen viime peliä, mutta nyt. Kamo. Isot herrat. Kovanakki, Lundeli, Raymondi, Pettersson, kiekkomaali. Ensimmäinen erä. Ja 2-0. Konsta Helenius ja Ehlers. 1- ja 2-kenttä. Tärkeät maalit. Toinen erä. 3-1. Anton Lundell. Kyllä nyt kärki suorittaa just näin. Ja Edvinsson. Me saadaan tosi laajalta rintamalta tehoa tällä hetkellä. Meillä on ihana joukkue. Ei yhtään riippakiveä Team Pohjoismaissa tällä hetkellä. Mutta 12 minä jäljellä Seattle YV:llä. Nyt ei anneta mitään. Mutta meidän edelleen meidän joukkue, paras puolustava joukkue runkosarjassa. Mä luotan, että me voitetaan. Kun me johdetaan 3. erässä, me ei suleta näitä. Seattlen tasoinenkin hyökkäys, niin vaan niin kuin dominoidaan. Ollut niin vaikea, että 8 kautta, että hiukset mennyt valkoiseksi. Joo, on tullut harmaita hiuksia vähän liikaa. Näin se vaan välillä menee. Come on, boys, come on! Noin. Ja game 5. Mennään nyt suoraan tää kotikentälle. 3-1 ottelusarjan johto. Tästä voitto ja toiselle kierrokselle. Ensimmäinen erä, 2-1 loitti Alexander Barkov. Oliko 4. maali tähän ottelusarjaan? Ja Lundelkin on tehnyt ihan törkeästi maaleja. Toinen erä. 4-3, Lekkerimäki luostarina. Nyt nousee mun 3. ja 4. kenttä esiin. Joka rintamalta saadaan tehoja. Ja maalin johossa vikaan erään. Me ei hävitä näitä. Tää joukko ei häviä maalin johtoa 3. erään.
Ei vaan häviä. Kuka tarvii passia kuin Slim Shady? Jep. Ota automaattinen maalivahdinvaihto pois. Mutta ei se haittaa, kun ei se laita sitä kakkoa sisään. Ei! Ja Shilkin paina. Okei. Kyllähän tää nyt on mentävä katsomaan. Sarja 3-1. Meillä on chanssi päästä ensimmäistä kertaa toiselle rundille. Meidän ensimmäinen playoff-rundi. Me ei ole nähty tätä joukkuetta kauhean montaa kertaa kuitenkaan in-gameissa tässä pelissä. Niin nyt mennään katsomaan. Kuka voittaa jalkapallon MM-kisat? Argentiina haisee aika isosti. Tuomaritkin osaa vähän avittaa. Kun on Riikkeli. No niin. Pohjoismaat johtaa 3-1. Pettersson. 3-1 ottelusarja, 4-4 game 5. Siellä on muuten aika hienot ruskeat varustajat Seattle maalivahille. Helenius Kovanakki näytä nyt epäilijöille joukkueen kapteeni. Katso, on hieno kotiluola. Eka kerta kun päästään kunnolla haistelee niinku playoff-tunnelmaa. On Euroopassa. Vaikka on ollut ongelmia, että vessat ei ole aina toiminut ja vippiaitiosta niin ei ole saatu on jääkaapit ollut tyhjänä, niin silti jengi on tullut ensimmäiseen Pohjois-Amerikan tai Pohjoismaiden playoff-runeiden paikalle. Edvinsson. Casey. Leonard. Shilkin, tai miten toi sanotaan? Shilkin. Vinni, loistava torjunta. Emil Vinni. Mä jopa haastan, että Vinni voisi voittaa Vesnan tällä kaudella. Vähän huonos loppukauteen ja Kakkokin otti kyllä iso rooli. Ei se mitään. Ei vähän mitään, että Messi on vaan parempi kuin Ronaldo. No joo, siis on. Ronaldo sai enemmän fiilistä siltä. Niin mä aina sanonut. Messi ottaisi oman jengi enemmän, mutta enemmän mä seuraan Ronaldoa. Lundell, Raymond, Matechuk, Kakko, Josefsson, Lundell, Raymond. Mutta mä kyllä aina sanon, että Rolle saa ihan liikaa lokaa nykypäivänä. Jengi ei muista, kuinka hyvä se oli Primessa. Siis kun se nykypäivä Ronaldo ei ole edes niinku 5% siitä, mitä Ronaldo joskus oli. Noniin. Alexander Barkov. Olisi kyllä niin jotenkin sopivaa, että Alexander Barkov ratkaisi sitä ottelu. Hudson, Marino ampuu, hyvä Vinni. Peli vaan. Uskaltaa laittaa peliin. Kaapo Kakko kyllä noussut 8 tässä franchisessa. Samanlaista tarvitsisi vierailla. Hei, nyt pitää avaa takki, koska nyt nimittäin GM-huone rupeaa olla aika kuuma. En avaa nyt takkia sen takia, että oltais ylimielisenä tässä, mutta rupeaa vähän hikoiluttaa. Se on aika playoffit, niin ei ihme, että hikoiluttaa Luostarinen. Mitä keksii Luostarinen? Luostarinen leikkaa keskelle. Ja onko Barkov siellä? Se oli iltapaloilla. Kato, kun on nälkäinen. On 2 suunnan pelaaja. Saa miestä siellä seinälle. Barkov voittaa nää. Eipä noita voitatko. Brighton. O'Brien. Barkov. Nyt on Barkov. Toisella puolella olisi löytää Mitä? Mitä sä Barkov duunaa? Takaperin luistelusta lämäri ja maila poikki. Nyt oli vähän erikoinen ratkaisu kyllä. Annetaan anteeksi. On ollut hyvä tää playoff-sarja. Piiparina. Ja mielenkiintoista nähdä näitä pelaajia. Me ollaan niin vähän nähty näitä meidän pelaajia niin in-gameissa tässä näin. Luostarina. Hakee etukulma, ei uppo. Ykkösketju peli. Nykyään Rolle on egoisti. No ainahan sillä on ollut aivan jäätävä ego. Siis onhan sillä nyt aivan niinku... Onhan se äijä nyt niinku aivan täynnä itteensä, jos niinku nyt rehellisiä ollaan. Mutta fiilistä siinä on silti. Siinä on semmoista tiettyä auraa itseluottamusta, jota mä kyllä arvostan ja sitä on hauska katsoa. Mutta joo, ei ehkä persoonana ole mikään niinku lemppari. Eikä varmasti ole mikään paras joukkuekaveri. Ja sillä on vähän, nyt futistalkkiin nopeasti, mutta Rollella on vähän niinku se sen mieli jäänyt siihen. Sillä on vieläkin sama ego, mikä sillä oli silloin, kun se ego matchasi sen pelitaitoja. Se on ehkä vähän niinku se probleema siinä peleistä. Onko sauna jo päällä? Onko mestaruussauna? Gutierrez. Mut kuka ratkaisee tämän matsin? Gutierrez. Sandi Pellikka. Nyt tarvitaan ratkaisuja. 10 menty. Mulla on tässä franchisessa tosiaan nää 5 minuutin jatkoa. Onks mulla muuten pelinopeus maksimissa? Sehän mulla on ollut yleensä. Katsotaan muuten se pelinopeus maksimi. Mä oon pitänyt viime franchisessa pelinopeut maksimina just kun tullaan kattoo, että kun niitä on käynyt väliin niitä pelejä, missä me oikeesti istutaan puoli tuntia tässä kattoo näitä botteja, niin joo, pelinopeus on täydessä. Noniin, se on hyvä. Fake your fake humble. En mä tiedä.
Se on semmonen perusformaali. Mutta en mä ikinä puhunut, mä ikinä kuullut, kun Messi oikeasti sanoo mitään, kun ei se puhu englantia. Vaikea fanittaa äijää, kun sä, tai silleen niinku on ikinä, vaikea syttyä äijälle, kun sä et ole ikinä ymmärtänyt, jos se puhuu. Pettersson. Mitä se tekee? Mikä tää ratkaisu oli? Herran jumala, mitä roiskimista. Ootatko liigan superkautta? Totta kai. Onko ikinä ollut näin hyvää joukkuetta? No en mä siis... Mä sanoin jo silloin oikeasti, oliko siitä 3-4 kautta. Me saatiin ekaa kertaa niinku... Tää runkokasa, millä nyt ollaan menty. Että mä en muista paperilla kauheasti parempaa franchise-joukkuetta, mitä mulla on ollut. Mutta me ei vaan moneen kauteen päästy playoffeihin. Ja nyt vihdoinkin joku on klikannut. Overalleiltahan tää joukko on aika sama, mitä meillä on ollut. Että mitään ei ole silleen muuttunut. Ehkä pari pelaajaa vähän noussut overallissa just. Konsta tuli sisään. Mutta se on välillä tässä franchisessa ihan veskarit muuttuu. Välillä tässä franchisessa ihan pienilläkin muutoksilla, niin joku vaan niinku klikkaa joukkueessa. Mut kyllä se näkee niinku jengistä, kun se voi voittaa. Esimerkiksi mulla oli monta kautta fiilistä jengin kanssa, että tää voi voittaa. Ja nyt pieniä muutoksia, niin nyt se tapahtuu. Mut hei, nyt pitää laittaa se kiekko häkkiin. Tuo ei hikinen ensimmäinen rundi. Ei me nyt haluta mennä takas Seattleen tässä sarjassa. 3-1 kuitenkin ohjataan ottelusarjaa, niin nyt laitetaan sarja pakettiin, kun meillä on vielä sauma. Ehlers. Lundell. Painetta nyt sinne. Painetta Lundell. Milloin J. Parkkaankaan franchise? Toi olisi muuten sairasta. Gardner Lundqvistille. Lundqvist. Raymond. Mason Raymond. Mitä keksii? Raymond. Lundell. Vähän Lundell. Raymond. Lundell. Josefsson. Lundell. Piiparinen. Mitä keksi? Piiparinen. Laittaa syvä. Ehlers. Okei, toiselle puolelle. Josefsson. Barkovi. Siinä olisi ollut. Loistava torjunta tuolta Kalonen. Tuolla on kyllä hienot kamat. Onko Rimpinen vielä joukkueessa? Ei oo. Veskarit muuttuu. Kuka voittaa liigakauden? Ei voi vielä sanoa. Ei tiedä edes kaikkia joukkueita. En oo tutkinut. Katsotaan sitten off-seasonin jälkeen. Edvinsson. Kaikki fokus lätkäosalta mennyt kyllä NHL-moveihin. Marino. Loistava paine. Ja Pettersson. Ja Pettersson nyt Edvinssonille! Onks vähän väärä äijä Edvinsson tohon maalintekopaikkaan? Laitetaan kolmosketju. Haisee Barkovin maalilta nyt. Eka rundi kesken GM puhui jo voittamisesta. No tää GM on aina vähän, menee aina vähän asioiden edellä. Mut oot oikeassa. Takki pitää pysyä kiinni. Loistavaa. Katsotaan mikä pommi lähti Sandin pellikaan. Joo, tääkin rundi pitää vielä voittaa, mutta hyvältä näyttää. Mut mä en usko. Niin, hävittiinkö me loppukaudella kertaakaan 3 peliä putkeen? Mun on vaikea nähdä, että me voidaan niinku hävitä tätä sarjaa aina, mutta ei nyt... Kaikki on tietenkin aina mahdollista. On näitä 3-0 johostakin aikoinaan hävitty. Luostarinen. Nyt Florida ajat. Luostarinen, Barkov, kiekko maali. Jos on ongelmia jossain vaiheessa tässä playoff-keväällä, niin mehän voidaan tehdä hei Luostarinen, Barkov, Lundell, Florida-kenttä, Barkov. Tässä on Barkov. Barkov on ollut aivan jätetty tässä jatkoajalla. Meillä on kyllä pari hyvää vetoa, mutta ei nyt mitään liian vaarallista. Jengi jännittää, kun GM Hallilla ekaa kertaa 7 vuoteen. Niinpä. GM Hallilla on ollut pari kertaa katsoa rankkarikisoja, kun ollaan meinattu päästä playoffeihin. Ei muuta ei ole kyllä liikaa oltu. Hei nyt Hanaa. Et sä voi hävitä tota lui. Oi! Antako tahallaan Leonardi ottaa kiekkoa ja sit veti aivan levy. Hyvä Josefsson. Meidän tähtiprospekti. Mitä keksii Josefsson? Konsta Helenius! Ei laita. Siinä oli Konstalla paikka laittaa me toiselle kierrokselle. Huhhuh. Ei auta. Toinen jatkoaika. Chatti, kuka ratkaisee tätä peli? Kertokaa mulle. Onko Kovanakki? Onko Helenius? Onko Sandi Pellikka? Onko Barkov? Onko Raymond? Meillä on kyllä paljon pelaa. Ehlers, Lundell. Meillä on niin syvä joukkue oikeasti, kun miettii. Emil Vinni. Hyvä torjunta. Tästä voi laittaa kyllä peli. Helenius ja Barkov. Jengi sanoi, että suomalaiset ratkaisee. Pirjetä olisi kova. Annetaanko, hei, Nelonen ei saanut yhtään vaihtoa ekalla jatkoajalla. Annetaan Neloselle yksi vaihto. Annetaan Neloselle yksi vaihto tässä kohtaa. Sandi Pellikka Heleniukselle. Helenius laidasta. Helenius Kovanakki. Mitä keksii? Nyt! Ei että, tuolla on hyvä veto tuolla Sandi Pellikalla. Nyt laitetaan hyökkäysalueen aloituksen. Nyt laitetaan nelosketju. Otetaan vaan rohkeasti nelosketju ja ne ratkaisee tämän pelin.
Näin. Ja Pirjetä. Aika fiilis Pirjetä. 19, raitti, tommonen kärkierkka. Aika leijakaveri. Heti sytyi. Raiti, se on komea. Siis tää Pirjetähän on aivan meidän äijä. Kattokaa nyt. Pirjetä muuten ratkaisee tätä peliä oikeesti. Nyt Jaakko päätyy ja perä. Just näin. Meillä on aktiivinen pelikirja. Me ei lähdetä peruuttelemaan. Hienoa. Ja neloskenttä. Aramose Pirjetä! Aivan! Onko häkissä? Onko häkissä? Mikä torjuta? Sairas vaihto muuten neloskentältä. Kantti laittaa. Miten nuo ketjuvaihdot saa päälle? Pitää ottaa paikan lukosta toi coachi päälle. Day 349 of asking, milloin shakkistriimit pelaa. Niitä on kyllä moni kattonut siltä pitsissä joskus. Josefson. Ehkä pelaa kanavalla joku päivä. En mä halua lupaa mitään. Gardner. Ai, siis toi kattokaa toi Josefson oikeesti. Vitsi se vetää jengiä. Hei! Törkee! Nyt Josefsonin pitäisi käydä kostaa kyllä toi. Meidän tähtipelaaja Pettersson vedetään aivan levyksi. Helenius menettää. Leonard. Siis kuka tämän pelin ratkaisee, herra? Meillä on kyllä enemmän paikkoja ollut, mutta ei olla vaan ratkaistu. Hudson. Leonard. Pettersson. Mitä keksii? Pettersson. Josefson. Josefson vasemmat sisään. Josefson. Keskelle! Siinä oli kovanakin paikka. Ei laita kiekkoa pussiin. Okei, otetaan kakkosyökkäysketju, ykkös ja pakkipari. Onko ehkä kattonut formuloita? Paino. Ei mua saa pois formuloista. Se on nuoresta pitää ollut niin lähellä sydäntä. Aika paljon pitäisi tapahtua. Noniin Lunda. Joka kisa. Edvinsson. Sandi-peli. Kutia vaan. Raymondi! Meneekö se? Ei mene. Ei mene. Hei nyt, me tarvitaan motivaatiopuhe nyt. Big boys need to be big boys. Kummallakin joukkueella on reilusti taitoa joka ketjussa. Voiton vie joukkue, jolla riittää enemmän virtaa. Mut välillä nämä playoff-pelit on vaan semmosia, että ne venyy ja sit, vaaditaan sitä virtaa. Sandi Pellikka, hyvä veto. Pellikalla on 3 hyvää lämäriä tosta. Mä tykkään kyllä, että toi Pellikka lähtee aina lämäksi. Hudson. Nyt voisi antaa paine. Täyspaine. Neloskenttä jäällä. Neloskenttä voisi kyllä oikeasti laittaa, koska ne loi heti maalipaikan äsken, kun oli kentällä. Ehlers. No nyt on kyllä hyvän näköinen. Nyt ei kyllä vaiheta. Ehlers. Pyörät alla. Mihin se laittaa? Edvinsson, Raymond ja Mason Raymond. Millä kuviolla? Mä vähän ihmettelin. Mä vähän ihmettelin, miksi Ehlers laitto vastari sinne viivaan, mutta se oli vaan käyttö sinne Mason Raymondille ja siellä on. Tuokaa kuka vaan kakkosrundilla. Siis aika hyvä Seattle kaatuu 4-1. Niin kuin sori, ei oo Mason kuin toi Lucas Raymond, siis Jesus. Mä tiedän, miksi mulla on Mason Raymond mielessä. Siis se oli Toronto-pelaaja silloin aikoinaan, kun mä rupesin seuraamaan Torontoa. Se on jotenkin siitä jäänyt päälle. Noniin. Vancouver Canucks. Mason Raymond. Vancouver 50. Niillä on saman verran voittoja runkosarjassa kuin meillä. Ne oli toisena meidän divarissa. 6. tehtyjen maalien keskiarvossa runkosarjassa ja 6. päästöjen maalien keskiarvossa. Ei kun noi on itse asiassa playoff-tilastot. Mutta ei mitään, mennään katsoa. Nouseeko kuppi? Jos me päästään meidän ihan kivikovasta divarista jatkoon, niin mä luulen, että meillä on sauma. Ja kattokaa tätä joukkuetta. Heleniuskin on noussut, Ehlers, Lundell on noussut 89, Pettersson 93. Meillä on toi Luotto Barkova, Pirjätä noussut 81. Kyllä kaikki pelaa niinku, Sandin Pelikka jo 93. Siis jengi pelaa niinku uransa parasta lätkää tällä hetkellä täällä. Upea nähdä. Me pitää vaan toivoa kanssa, että niitä loukkaantumisia ei tuu. Meillä on noin 20 minuuttia jäljellä liveä, niin vedetään kyllä me varmaan tää rundi kerätään tässä vetämään. Otetaan tästä Vancouver Canucks. Sovitaan, että vedetään tää rundia ja jätetään sitten tähän. Gavin McKenna! Mitä? Ei! No eihän sä oot tehnyt piste per peli tässä franchisessa. Ei mitään hätää. Rubrek Koits. Ei oo yhtä hyvä hyökkäys, mitä oli Seattlella, mutta onhan tää nyt syvä. Mä sanoin, että ekat 2 kenttää huonompaa kuin meillä, mutta sitten 3 ja 4 on ainakin niinku overalleita parempaa. Puolustus, Villander on 92, Bajon 87. Siis mun mielestä paperilla tyyli se Seattle jengi näytti paperilla paremmalta. Demko 86, mutta onhan tää hyvä tasapaksu joukkue. Nyt sarjaveikkauksia.
sarjaveikkauksia chattiin, hei. Kuka voittaa sarjan ja millä tuloksella? Vancouver Canucks. Nyt kun nähdään se Game 7, 4-3 Pohjoismaat. Siellä on hallitseva Stanley Cup-mestari Colorado Avalanche tai Dallas tulossa konferenssifinaaleihin. On kova länsi, mutta kattokaa, Itä ei näytä niin kovalta. Eikä se ole koko franchises ollut niin kova, mutta me ei tiedetä, ketä noissa joukkueissa pelaa tällä hetkellä. Ja Buffalohan, jos nyt tästä otetaan 8 kautta eteenpäin, niin Buffalo voi olla kyllä aika hyvä. Noniin, ensimmäinen peli Vancouveria vastaan, mutta meillä on kotietu koko länteä vastaan. Se on massiivinen etu. Vai oliks? Kuka voitti presidenssi? Me oltiin toisia NHL:ssä. Mä en muista, kuka voitti presidenssi. Muistaako chatti? Mut joo, noniin, ensimmäinen erä. 1-1. Öhgren ja Josefsson. Toinen erä. 1. Edelleen 1-1. 31-14 laukaukset. Me ollaan ylivoimaisesti parempia tällä hetkellä tilastoilta, mutta se kiekko pitää saada nyt pussiin. 1-1. Dallas taisi voittaa. Okei, joo. 10 jäljellä. Meillä on 40 laukausta. Vancouverille ei edes 20. Kamo ja Luostarinen alivoimalla. Ja 2 AV-maalia. Huhhuh. Mikä klutsi. Haistatteko te chatti? Haistatteko te? Tää on niinku... Onpa vaikea peli. Kyllä tuoksuu. Kyllä haisee. Pitääkö meidän mennä tää koko kausi tässä livessä? Mulla on 7. No jo, katota. Fiiliksen mukaan. En sanota mitään. Ja näin. Toinen peli Vancouveria vastaan. Nyt se 2-0 ottelusarjan johto. Ihan niinku Seattle vastaan ensimmäisellä kierroksella. Ensimmäinen erä. 1-1. Selenius ja Bayum. Nyt on vedotkin vähän tasaisemmat. Toinen erä. 2-1 Pohjoismaat ja Lucas Raymond. Miten toi Vinnikin on noin hyvä? Vancouverilla on tällä kertaa 31 vetoa. Tää pelinkuva on nyt kääntynyt ekasta pelistä. Nyt on Vancouver ottanut peli otettu, mutta ei haittaa. Team Pohjoismaat. 20 vetoa vähemmän ja maali johossa viimeisessä erässä. Ja näitä me ei olla sulettu koko playoffeissa. Vancouverilla on 43 laukausta. Ja Alexander Barkov, mikä isäntä. Siis me ollaan aivan käsittämätön joukkue. 46 vetoa ja 1 sisään. Siis Vinni on aivan niin kuin täys elukka. Meidän puolustus on aivan käsittämätön. Alexander Barkov trade deadlinella sisään. Meidän Tää on ihan sairas jengi. Suoraan kolmospeliin. Onko Vancouver vaan noin vaan niin sanotusti unille? Ensimmäinen erä. 3-1. Lundell, Lekkerimäki ja Beckred. 4 kenttä 2 maalia. Toinen erä. Oi, Vancouver hiipii maalin päähän. Saako Vancouver tästä sarjan vielä? Kamo. Maalin johto 3. erässä, mutta milloin me ollaan hävitty näitä? Ei nyt... No okei, Gavin McKenna. Kiva nähdä suakin tässä ottelusarjassa. Eka kerta, kun nähdään Gavin McKenna. Okei, no niin. Vancouver heräsi kotona tähän Game 3, tähän ottelusarjaan. Mutta ei hätää. Kokkokin vaihdettu sisään. Tää on nyt vähän ohipeli Vinniltäkin selkeästi. Kuitenkin pystyttiin tekemään 3 maalia. Ihan positiivinen peli sille. Ei mitään hätää. Saman Game 3 Seattle pystyi voittamaan meitä vastaan. Ei nyt maltti. Meillä ei ole mitään hätää tässä. Meillä ei mitään hätää. Big boys need to be big boys. Big boys need to be big boys. Ja Emil Vinni herää ton viime pelin jälkeen. Tää oli ohipeli. Kuinka usein meille tehdään 4 maalia ottelussa? Ei kauhean usein. 4. peli Vancouverissa. Nyt se 3-1 ottelusarjan johto. Me ollaan ihan samassa tilanteessa, mitä Seattle vastaan ekalla rundilla. Vieraissa 2-1 ottelusarjan johossa Game 4. Ensimmäinen erä. 2-2. Nyt menee liikaa maaleja omiin jotenkin. Berggren jälleen kerran ollut isoja maaleja. Toinen peli putkeen, kun Berggren tekee maalin 4. kentässä. Menee omiin liikaa maaleja. Nyt puolustus ja Vinni. Nyt pitää päästä, hei, puolustus Vinni. Nyt pitää päästä pelin tasolle. Mitä täällä tapahtuu? Kaveri seisoi päällään sen Game 2 ja nyt menee joka kuti sisään. YV Vancouverille. 3-4. Me ollaan kyllä hyvin pystytty tekemään maaleja tässä näin, mutta jos sä 2 erässä teet 3 maalia, niin tähän pitäisi riittää kyllä ottelun johtoon. Tämä on vähintään tasapeli jo. 3. erä ja Vancouver. Näyttää siltä, että molemmat joukkueet on suojelemassa kotietua tässä sarjassa. Vinniltä 2 ohipeliä putkeen. Kovanakki AV:lla. Raymond AV:lla! Hei, wait a minute! 7 minuuttia. Voidaanko nousta vielä? 4. Please tehkää. Viimeinen minuutti. 50 sekuntia. Ei.
ja 5-6 tappio. Aika hyvä yritys comebackiin. Mut et sä 6 maalilla, jos 6 maalia menee omiin, niin sä et voi pärjätä. Nyt sitä puolustusta. No f***ing goals against anymore. Defend, defend, defend. If you struggle offensively, defend. Bring something on the table. Emil Vinni. Katseet kohdistuu nyt suhun. 2 peliin 12 maalia omiin. Pelannut loistavan kauden, loistavat pudotuspelit. Mutta tää 85%, 82%, tää ei riitä. Me saadaan keskiverto maalivahtipeliä ja me mennään tästä ottelusarjasta jatkoon. Se oli Pettersson loukissa. Mitä? Menikö mulla ohi? Petterssonin loukki. Ei kai. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Eikä oo. Höpö. Perkele! Aatos Takalo. Iso kiitos 1 eurosta. Kamo. Hyvä moti tänne Game 5. Tuli, että Pettersson parani loukista. Mut eikä se nyt pelejä sivussa ollut. Ei voinut olla. Ei. Hei, nyt ei keskustella Pettersson. Mä haluan keskustella. Mä haluan katsoa, että se loukissa. Oliks Pettersson tosissaan? Kyllä mä nyt olisin huomannut, jos se olisi ollut pois tästä joukkueesta. Tai kun se olisi tullut. Joo, kato, on se pelannut. On pelannut kaikki pelit Vancouveria vastaan. Sillä on joku pieni loukki voinut olla, josta se on sitten voinut palata. Noniin. Game 5 Vancouveriin vastaan kotikentällä. Kuka ottaa sen 3. kiinnityksen tässä ottelusarjassa? Nyt on paras 3 sarja. Lisää sitä musiikkia nyt. Ensimmäinen erä. 0-0. Hyvä Vinni. Kamo. Toinen erä. 0-0. Herran Jumala. Nyt se ensimmäinen maali. Se on elintärkeä. Minuutti kerrallaan. 26 vetoa. Nyt kun puolustus toimii, niin nyt sit hyökkäys ei tee. Ja 3. eräs. Vancouver saa ketsupipulloa auki. Hei, nyt tapahtuu, mulla tulee pahasti mieleen nyt Toronto 2 kautta sit playoffeissa Floridaa vastaan. Sä johat 2-0 ottelusarjaa. Sä johat Game 3. Ja sit alkaa aivan käsittämätön sulaminen. Mitä me teemme? Nyt pitää muuttaa jotain. Nyt tarvitaan kokemusta kentälle. Ei vaan. Pitääkö ketkä on suorittanut playoffeissa, ketkä ei? Nyt käydään katsomassa. Mun mielestä Kovanakki ja Pettersson ei ihan liikaa jotenkin ole näkynyt. Ehlers 10 pistettä, Lundell, Barkov. Pettersson -5, Helenius -7, Kovanakki -5. Ykkösketju ei suorita. Barkov painaa 3. kentässä piste per peli. Okei, 2. kenttä on loistava. Ei missään nimessä muuta 2. ketjua. Joten me muutetaan vaan suoraan meidän 1. ja 3. ketjua nyt. Eli meneekö Barkov 1. keskelle? Oisko mitä? Otetaan Kovanakki ja Barkov vaan niinku puolelta toiselle. Florida-kenttä nyt. Mä en lähde muuttaa 2. kenttää. Ne on ihan käsittävät. Ne on pelannut niinku erittäin hyvin. Lekkerimäki, Pirjetä. Mä menen tällä nyt. Mä laitan Barkovin rohkeasti. Kovanakki hakee vähän nyt herätellään. Me otetaan, tämän takia se Barkov on tässä nyt. No niin, chatti. Ootteko te valmiita? Kausi on katkolla. Vancouver johtaa 3-2 ottelusarjaa. Me ollaan näytetty, että me pystytään voittamaan Vancouver, mutta nyt pitää näyttää parasta. Mä luotan edelleen tähän joukkueeseen. Mä luotan meidän joka ketjuun. Tää haisee mulle Stanley Cup-joukkueelta. Ja välillä Stanley Cup-joukkueillakin niitä koetellaan. Välillä mennään sen Game 7, niin välillä ollaan ottelusarjassa häviöllä. Joka ikinen äijä nyt! Nyt mennään sitten. Nyt mennään. Tami antaa viimeistä motipuuttua. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Minuutti kerralla. Come on chatti, sit mennään. Tarvitaan ensimmäinen. Pohjoismaat vastaan Vancouver. Kuka tekee sen ensimmäisen? Ja Beckreeni 4. kentässä. Kuinka hyvä toi äijä on ollut tämän ottelusarjan. Elintärkeä ensimmäinen maali. Nyt se puolustus, joka on ollut koko kauden hyvä, paitsi 2 peliä tässä ottelusarjassa. Ja Emil Vinni kanssa. Niin nyt ne luukut kiinni. Ja toinen, ai jumalauta, Gavin McKenna, älä tee mulle näin. Miksi sä pelaat jossain Vancouverissa, Torontoa sieltä?
10 jäljellä. Toista erää, puolet pelistä pelattua. Ei, että tästä tulee hikinen. Ei jumalauta. Elias Pettersson, uudistunut ykköskenttä ja YV heti. Ja Elias Pettersson 2 maalilla. Kamo, tullaan. Halutaan se Game 7, me otetaan se Game 7. Vancouverille YV. Ei ole paljon muuten vedetty tässä pelissä. Kyllä jännitys näkyy. 22-23 laukaukset. Aivan 50-50. Ja mikä tää Bekreen on? Mä annoin paljon siitä viime kaudella. Putos 4. rooliin, mutta nyt näyttää, miksi on tässä joukkueessa. Tarvit niin pohjarooleihinkin kokemusta. 6-2. Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Se on 7. peli. Ei tää on nyt niin vakavaa, tää on vaan jääkiekkoa. Noniin. Onko tässä nyt motivaatiot puhuttu? 6-2 voitto ja kotikaukalos Game 7. Ei oo niinku... Ei oo mitään syytä, miten me ei voi... Hei, yksi juttu, mitä mä en oo tehnyt. Hei, täällä on kioskit. Game 7 ja parkkipaikalla ei oo tilaa. Siellä on asfaltti puoleksi katkennut. Kioskilla ei oo hodareita enää. Katsomot ei... Vessat ei toimi. Kyllä nyt laitetaan katsomot kuntoon. Kyllä Game 7 varten niin pitää korjata katsomot. Muuhun ei olekaan budjettia, kun päivittää katsomot. Noniin, se riittää. Katsomot kondikseen. Jengillä mukavampi istua. Game 7. Chat, kumpi voittaa tätä peli? Tulosveikkauksi. Ja voittomaalin tekijä nyt tarvitaan. Ja Emil Vinni. Eka maali on elintärkeä. Tuntuu, että ekan maalin tekijä on voittanut suurimman osan näistä peleistä. Heti, millä? Meillä on 10 vetoa ekaa 10. Nyt tultiin kovaa ekaa erää. Mutta pitää tässä maali. Ei mitään väliä laukauksia, jos ei tee. Game 7. Ai vitsi kun jännittää. Kädet hiko. 3-2 Pohjoismaat, 2-1 Pohjoismaat, Barkov, 4-2 Pohjoismaille. 3-1 voitto Barkov tekee. Kevin McKenna ratkaisee, älä laita tämmöstä. 20 ja Bajumi. Kuinka monta maalia tuon Bajum on tehnyt pakin paikalla sarjassa? YV Vancouverille ei nyt missään nimessä toistaa. Oi jumalauta. 10 jäljellä. Kamo Sandi. No sieltä se tuli. Noni. 2 perässä. Tää oli tosi tärkeä. Päästiin takas maalin päähän. Mennään vikaan erään. Mennäänkö me maalin perässä viimeiseen erään? Meillä on 6 vetoa enemmän. Noniin. Hei. Kovanakki 3. Missä on ollut Kovanakki, joukkueen kapteeni? Kokonaan pudotuspelit. Eniten maaleja runkosarjassa meidän joukkueesta. Ollut aivan näkymätön tän ottelusarjan. Aivan näkymätön. Barkov. Nostin ykköskenttää, ei ole näkynyt. Pitää olla siis nyt rahoille pitää saada vastinetta. Susta annettiin paljon. Tarvitaan tulosta. Petters on ollut loistava, mutta tarvitaan vielä litisoimaalle. Anton Lundell. Olisiko Sandi Pellikka illan toinen? Noniin. Minuutti kerralla. Kamo. Tarvitaan YV, please! YV! Kamo, Kovanakki! Kamo, anna sitä Kovanakki! Mennään! 10 jäljellä. Vancouver YVlle. 8 minuuttia. 7, 6. Kuka tämän pelin ratkaisee nyt? Ja Lundqvist 3. pakkiparista! Älä jaksa. 2 minuuttia. Viimeinen minuutti. Tää on pakko mennä katsomaan. Nyt onko uudet varusteet hyvät? On erinomaiset. Tänään mennään jäälle taas. Mä oon ammattipelaajien kanssa päässyt viimeistä 2 kertaa jäälle. Mä oon tänäänkin menossa. Näette sit seuraavassa unelmajaksossa. Se oli ihan mielenkiintoista. Unohtakaa se äskeinen kommentti. GM innostuu. Noniin. Meillä on 3. ja Kovanakki. Joukkueen kapteeni. Herää horroksesta. Sandi Pellikka. Tyhjä maali Vancouverilla. Kevin McKenna. Ei voi mennä pinnille toi kootes. Vancouver johti 2-0 Game 7. Ja siis mikä ottelusarja tää on ollut? Me johdettiin 2-0 tätä ottelusarjaa. Ei voi olla totta! Missä meidän maalivahti on? Miten ei... Vetäkää nyt pataa niitä Vancouver-faneja. Ei voi kotikatsomassa tolleen ruveta riehumaan. Ei. Missä on Emil Vinni? Miten ei maalin edusta ole kiinni? Kenen mies toi on? Kuka siinä kattoo vieressä? Numero 27. Kuka siinä on? Luostarinen. Ei Vancouver edes juhlii.
Chat, kuka tekee voittomaalin? Kuka menee konferenssifinaaleihin? Mä luulen, että tämän ottelusarjan voittaja niin voi mennä päätyyn asti. Elias Pettersson, Edvinsson, Helenius, Alexander Barkov, ykköskentässä. Laittaa Sandi Pellikalle. Sandi Pellikka. Aina hakee sitä lämäriä, mutta me tarvitaan äijä, jotka uskaltaa vetää. Toi on hyvä. Mulle Pellikka voi ratkaista kun peli. Barkov, Bajum, painettavaa. 6 sekkaa jäljellä. Jatkoajalle mennään. Kyllä te tiedätte. Ei saa naurattaa mua nyt. Noniin! Game 7. Me aloitetaan kolmoskentällä nyt. Kovanakki Luostarinen. Nää kyllä päästi sen ekan maali. Tää saattoi olla virhe nyt, en mä tiedä. Kovanakki teki sen tasoituksen. Voit kootas, älä viitti nyt kiinni. Hyvä on. Ois vaan Piiparinen. Hyökkäyssuunta. Lekkerimäki. Off-season hankinta. Menee suoraan. Nyt meillä on Kovanakki vedetään aivan levy. Meillä on aivan väärin ukkoja tällä kentällä nyt. Okei, no niin. Se oli virhe. Ykkösketju. No melkein kyllä kakkosketju. No, mennään ykkösen. Kakkonen pelaiset seuraava. Barkov on mun mielestä hyvä aloittaa. Tärkeä aloitus. Viivaa ja kutivaa. Barkov. Hävii aloituksen. Villander, Gavin McKennal. Toi äijä nyt ei ainakaan ratkaise. Hyvä Sandi Pellikka. Alexander Barkov. Oikealta sisään. Miten mä voin kannattaa jotain McKennaa IRL, jos se nyt pudottaa meidät tästä näin? Eihän joku Helenius. Viivaa. Barkov! Mihin? Hakee sinne vasen alakulmaa. Teemukko torjuu. Ykköspakkipari pysyy. Lundell, Ehlers ja Mason Raymond. Lundell, viiva, Ehlers. Hyvä haku. Nyt tää on yhtä maali meille nyt. Yhtä maali. Meillä on 43 laukausta. Pohjoismailla on 30. Ollaan oltu parempia tässä ottelussa. Lundell. Laittaa viiva. Edvinsson, Sandi Pellikka. Tosta vois vetää Raymondi. Mihin hakee etu yleensä. Hyvä haku. Lundell. Ehlersi. Ottaa suoraan Graffille. Graffi sisään. Sandi Pellikka. Lundell. Nyt on hyvän näköinen. Anton Lundell. Hyvä niitti. Rohkea karvaus vaan. Ei päästä Vancouverin alueelle. Just näin. Loistavaa. Okei, mä laitan ykköskentän takaisin. Mä en luota mun kolmosketjuun. Älä Pellikka menetä siinä! Mitä? Mikä menetys? Helenius, hei. Miksi me ei käydä hyökkäyssuuntaan tuota peliä tossa? Edvinsson. Kovanakki. Anna mennä vaan. Ja Demko torjuu. Laitan kolmoskenttä. Kolmoskentällä on parempi jalka kuin ykkösellä. Melkein. Mä en jotenkin uskalla laittaa mun nelosta. Nelonen on ollut kyllä ihan ok. Mä jotenkin silti uskalla laittaa sitä. Kovanakki. Hävii aloituksen. Ronekki. Debrusk, älä jaksa! Mikä torjunta Vinneltä. Mä katsoin, että se ripari vielä putoo suoraan sinne toisen pelaajan lapaan, mutta ei mene. Josefsson, Kovanakki, Piiparinen! Painettavaa, Lekkerimäki, loistava paine. Kovanakki on irtotalolla. Entinen selkeä voittaja, voittaa nämä kaksinkamppailu. Heitton oikeat sisään. Heitto, älä päästä kävelemään sitä! Pinni torjuu, no niin, ykkösketju. Kyllä 1 ja 2 on mun parhaat ketjut tällä hetkellä. 1, Barkov, Pettersson ja Konsta Helenius. Barkov voittaa aloituksen. Edvinsson. Elias Petterssonille. Vasemmalta sisään. Pettersson haastaa keskellä. Ei onnistu rystylaukaus. Edvinsson. Mitä meidän pakki on tuolla karvauksen kärkenä? Ei mitään. Barkov. Hyvä riisto. Hanavaa. Tarvitaan karvausta. Just näin. Tän takia se ottaisi joukkueesta. Helenius! Mikä toi oli? Ihan yhtäkkiä tuli paikka Heleniukselta. Laitto hirveä farssi Vancouverin pakeilta. Sitä jää. Vancouverin puolustusta jännittää. Meidän pakko antaa painot sinne. Mösser heittää syvä. Hyvä katko Vinniltä. Sandi Pellikka. Edvinsson. Alexander Barkov. Keskeltä. Barkov. Meneekö loppuun asti? Barkov. Hieno maltti ja Sandi Pellikka räpylän kautta ohi. Lurentsi. Hyvä Barkov. Taistelee. Vitsi se tekee töitä.
Töitä. Mister Sandi Pellikka. Anaa vaan. Mitä keksii Pellikka? Berggren. Nyt meillä on muuten neloskenttä. Ratkaiseeko nelonen? Ei, mikä torjunta. Tää on aivan yhtä päätä. Meillä on 48 laukausta. Kyllä se Game 7:issä vaan peli pitää voittaa 48 laukauksella. Luostarinen. Tarvitaan niitä ratkaisijoita. Siis ei Vancouverilla ollut yhtään mitään tällä jatkoajalla. Berggren on ollut aivan erinomainen koko playoffi. Lekkerimäki. Mitä keksi? Hakee etuunsa ja hyvä haku. On hyvä haku. Painettavaa. Engström, Lorentz. Siellä on täyspaine päällä. Vancouverin äijät on täysin hapoilla. Ei voi päästä. No niin, kakkosketju. Edvinsson. Älä mene, nyt on muuten pahan näköinen ja kävelee. Ai. Suoraan Villanderin lapa. Bajumi on tehnyt aika monta maalia tässä ottelusarjassa. Mutta ei tee enää. Villander. Kuutes. Ehlers. Edvinsson. Laittaa Lundelille. Sandin Pellikka. Nyt on tilaa. Mason Raymond. Vasemmat tuli se Ehlers. Mitä keksi? Raymond vetää matala. Ehlers. Yrittää laittaa painet, mutta 92 overall Villander. Vaikea saada tommoset kiekollisat Dynamolta kiekkoa pois yhden miehen paineella. Wow. Mason Raymond. Oikeat sisään. Menettää. Raymond. Ruff. Me tarvitaan uutta miestä. Älkää nyt tossa vaiheessa vaihtako. Nyt ei edes ollut oma vaihto. Nyt ihan botit sekoilee täällä. Okei, tarvitaan. Ketäs meillä on nyt? Josefsoni. Mikä ketju meillä on? Meillä on ykkösketju. Tää on ihan hyvä. Mennään syvään. Elias Pettersson. Laittaa Hileniukselle. Tonttia on Josefsson. Se on ajan kysymys. Piiparinen. Pettersson. Nyt on hieno mylly. Eikä mee. Ei, sori. Lucas Raymond. Sori. Mistä se tulee jotenkin? Josefsson. Laittaa oikealle. Pettersson Konsta Heleniukselle. Mitä keksii Konsta? Piiparinen Barkovi one time. Mennäänkö toiselle jatkoajalle? 40 sekuntia ekaa jatkoaikaa jäljellä. Mikä riisto Barkovilta. Vedetään levy. Nyt Konstasta hana. Samanlainen jatkoaika voittomaali kuin Sveitsiä vastaan kisoissa. Kuutes. Hyvä on. Pettersson. Hakansson. Laittaa Uuseenille. Nyt on Miksi ei Pettersson mene kiekkoon kohti? Hyvä paino. Oliko toi Helenius? Eiku Pirjeta. Hakansson! Nyt on ihan neloskentän ukkoi täällä. Nekota ratkaise. Pirjeta. Taistele Pirjeta se kiekko. Just näin. Vielä saadaan muuten tontti tästä. Luukulle vaan. Ja toiselle jatkoajalle. 53-32 laukaukset. Tää oli aivan meidän peliä. Siis onhan tää nyt chatti aivan meidän. Siis maalipaikat 1000-0 meille. Minuutti kerralla. Vaihto kerralla. Uskalletaan pelata, mutta ei tehdä tyhmiä virheitä. Konsta Helenius. Anna mennä vaan Konsta. Demppo torjuu. No niin, ykköskenttä. Mä laitan kakkoskentän nyt tää hyökkäyspää aloitukseen. Mä yritän nyt saada vähän pelutusetuja tänne. Mä jotenkin semmonen tietty luotto mulla tähän kakkoseen. Lundell, Raymond, Ehlers. Kun musta tuntuu, että kukaan näistä ei tee niinku tyhmiä ratkaisuja. Ja ne on ollut playoffeissa mun tasaisin kenttä. Raymond. Lundell. Villanderille. Kuuts. Onko Edvinsson vai Josefsson vastas nyt on nähnyt? Villander. Blokista ohi. Ehlers. Sandin Pellikka. Mitä keksii Sandin Pellikka? Menettää kiekko keskialueelle. Ehlers keskellä. Nyt olisi tila. Ai että kun toi Ehlersin lätkö olisi tullut lapaan, meillä olisi ollut 2-1 tässä maalia edessä. Ei tällä kertaa. Villander. Alueelle. Nyt on vähän liikaa tilaa Villanderille. Hyvä Edvinsson, mutta meillä on loistava puolustus. Käsittämätön thriller. Nyt laitat vähän musiikkia. Raymondi. Lucas Raymond lähtee hakemaan. Hyvä veto. Ei uppo. Ykkösketju. Alexander Barkov. Konsta Helenius ja Elias Pettersson. Luonut pari hyvää tonttia tässä jatkoajalla. Barkov. Villander. Pettersson kattoo. Helenius. Vancouverilta kääntyy kiekko. Loistava paine Elias Petterssonilta. Mitä keksi? Josefsoni laittaa Piipariselle. Saatiinko ohjuri vielä siihen? Ja Demko venyy joka kiekkoon. Konsta Helenius menee. Ei voi olla totta. Graffi.
Siis käsittämätöntä, mitä se kiekko ei mene sinne maaliin. Barkov. Toinen puoli. Konsta, Helenius. Mitä keksii Konsta? No ei ainakaan maaliin. On pikkasen stressaavaa tää Game 7 jatkoaika. Sahli, Vallenius, Debrusk. Ei nyt ole ikävän näköinen. Joku Debrusk niin ratkaisee tämän pelin. Nyt se irtopala sieltä. Nyt tarvitaan kolmosketju. Meidän nelonenkin on ollut kyllä hyvä. Mä vaihdan nyt suoraan vaan kolmoskentän tästä näin. Barkov, mitä se tekee? Nyt ei ollut kyllä Barkovimainen menetys. Vancouver laittaa syvää. Tää on hyvä, me päästään. Älä laita hakassa siihen! Huhhuh. Näkee kyllä heti, että meillä on kolmospari kentällä. Lundqvist ja Hakansson, Luostarinen, Hakansson, Bekreen, Lekkerimäki. Kolmoskehti, ei me saada edes vetoa maalille. Milloin tää ottelusarja ratkee? Syvä. Lundqvist, Hakansson, Lekkerimäki, vasemmat sisään. Sahliin, Gallenius. Vetän painettavaa suoraan Lundille. Hyvä torjunta Vinniltä. Traffi. Nyt on muuten maaliosta vähän auki. Me tarvitaan kyllä vaihto Pakeille kanssa. Ykköspari sisään, Lundqvist. Nyt on muuten tilaa. Luostarinen. Ei mene ikinä tuolta. Turha edes vetää tommoista niinku ripuli säbäranne tonne kilvelle viivan jälkeen ilman energiaa. Ei se mene ikinä sisään. Miksi lähtee kokeilemaan tommoista Edvinsson? Ärsyttävää Luostarinen. Pitää maski, jos sinne vetää. Tai miehiä, jotka on menossa ripareilla. Kirjata. Meillä on neloskenttä nyt. Pidetään nelonen. Nelonen on itse asiassa pelannut ihan freesiä. Lundell heittää syvää. Lundelkin eksynyt neloskenttää. Lundi. Me ollaan tässä vielä huomennakin. Lundi. Gavin McKenna. Mitä keksii? Hakee matalaa kutia. Ei uppo. Ei tommonen voi mennä Vinnille. Kova nakki. Lundellille. Anton Lundell vasemmalta. Näkyy nyt Game 7 painet. Kukaan ei päässyt tällä toisella jatkoajalla kyllä oikein yhtään mihinkään. Edvinsson. Tarvittais melkein vaihtoa. Mä en vaan uskalla oikein vaihtaa, jos tulee vaihtovirheet sitten. Josefsson, Lundi, Berglundi. Siellä muuten Edvinsson taidettiin äsken taklaa, tai joku pakki taklattiin äsken meidän vaihtoehto. Lundell. Ui että, kun olisi mennyt Josefssonille siihen pirjetä. Väkisi hakee keskelle. Nyt oli loistava paine. Kovanakki Lundeli! Ei edelleenkään. Meillä on kohta 60 laukausta. Villander heittää syvää. Tarvitaan nyt. Pitää purkaa alue vaan. Mitä keksii Edvinsson? Toinen puoli. Nyt vaihtuu. Nyt menee ykköskenttä. Kovanakki. Heitä syvään vaan. Heitä syvään. Turha jäädä neppailemaan siihen. Edvinsson. Meidän pakit on aivan hapoillaan. No nyt tarvii Edvinsson vaihtoa. Barkov. Kovanakki. Ilman energiaa. Hakee poikittaa syöttöä, ei auta. Villander. Minuutti 40 jäljellä toista jatkuu. Aikaa Gavin McKenna lähtee hakemaan. Onneksi McKennallakaan ei mikään kova ranne ole. Helenius. Barkoville. Lucas Raymond. Nyt sanotaan oikein. Raymond. Ei tee. Raymond. Taistele Raymond. Taistelee. Berglund. Heittää syvää. Tää on pakko olla nyt Hakanssonin kiekko. Eipä oo. Taistele nyt, Raymond. Villander, älä jaksa. Raymond. McKenna, Lundi! Älä! Ei! Hyvä Vinni. Loistava torjunta. Nelosketju. Mä laitan ykkösketju. Vaikon keltainen ykkösketju energioilta, mutta mä tarviin tuon Alexander Barkovin tähän puolustuspalautukseen, kun on 30 sekkaa erää jäljellä. Pettersson. Nyt on hyvällä jalalla Pettersson. Aivan täysillä energioilla. Kokeile vaan. Kolmas jatkoaika lähestyy. Kuka sen pelin ratkaisee? Lorenz. Aivan käsittämätön thrilleri. Meillä on 58 laukausta. Vielä kerkeä 7 sekunnissa toiseen päähän. Barkov. Tuleeko alueelle? Helenius! Kiekko maalissa! Mitä? Älä jaksa loppuksi aikaa. Ei voi olla totta. Mitä helvettiä? No niin, no siellähän se olisi ollut. 0-0-0 kellossa. Mutta eikä se selviä matsin jälkeen, kun toimittajat pääsee miehen kimppuun.
Herran jumala. Kolmas ketju. Barkov jälleen kerran. Barkovin ketju. Emäkkä nyt ratkas. Robneo. Loistava torjunta Vinniltä. Helenius. Vielä on toivoa. Mikä maratoni tää on? Gavin McKenna. Coots. Please. Röbrökki. McKenna. Älä päästä sitä. 5 konstalaita! Helenius nyt vähän nyt pitää voittaa noi kaksinkamppailut. Vinni torjuu. Vancouverkin päässyt yli 40 laukauksen. Willander, nyt koetellaan kyllä Bajum, älä jaksaa! Mikä torjunta, nyt äkkiä kakkoskenttä. Jotenkin nyt liikaa rooli ykköskentälle, ne ei halua ratkaista tätä peli. Mitä helvettiä! Mikä pikalämäri sieltä lähtee? Sitten Sandin pellikan veto on ihan hullu, se vois vetää joka kerta kun saa paikan. Bösser McKenna! Mikä torjuntaa? Emil Vinni. Hei, nyt saa täyspaineen Nyt saa täyspaineen päälle Vancouver, jos ne voittaa aloituksen. Nyt mä käytän mun aikalisän. Joo, Vinni on ollut kyllä. No Vinni on ollut koko kauden iso. 2 huonoa peliä tässä ottelusarjassa, mutta muuten mies paikallaan. Mutta on kyllä kaverin Demkokin. Meillä on 60 vetoa ja 3 maalia. Ehlers oikealta saadaan. Mitä viihdettä? Me ei saada oikeat lätkää kesällä, mutta me saadaan tätä. Tää on melkein parempaa. Heitton. Hyvä on. Ja Edvissä. Raymond. Nikolai Ehlers. Oikeat sisään. Antto Lundell. Siinä olisi takasul Ehlersille pikku lätty. Noin pitää löytää Lundell vaan. Debruski. Siis Vinni ottaa aivan käsittämättömän isoja torjuntoja. Nyt menee. Mä laitan taas ykkösketju. Siellä joku sanoi, että 3 jäällä. Mä tiedän, se 3 päästi meille sen maali. Musta tuntuu, kun me ollaan laitettu 3, että ne ei oo kauhean hyvin ollut. 1 on kuitenkin jotain luonut tonne hyökkäyspäähän. Ronekki. Loistit sit nyt Tavinni kyllä. Tavinni isoja torjuntoja. Röbrökki. Ei. Hyvä. Viiparinen. Pois vaan alueelta. Ja Elias Pettersson. Siis Petterssonissa on kyllä niinku mitään aikaa. Röbrökille. Loistava niitä. Sitten toi Josefsson on isäntää. Tuolle pitää antaa joku A oikeasti rintaan. Mitä niittejä on tullut koko play-off. Pettersson menettää kiekon. Nyt hei peliä, Petter. Nyt on löysää tekemistä. Me ollaan sun vanhaa seuraa vastaan, hei. Toisella kierroksella Gavin McKenna! Gavin McKenna! Ei voi olla toi äijää! Noniin. Toronto olisi pitänyt ottaa Stemberi. Näin se vaan menee. Ei voi mitään. Ei se ole Gavin McKenna. Siis se ole Gavin McKenna. Nyt niinku oikeesti sattuu sydämeen. Mä luulin, siis tää joukkue, tää tuoksu, tää hais niin hyvältä. Me hävittiin 59 laukauksella Game 7. Niin, joku tässä sanoi, että Dona 100 €, jos McKenna tekee maali. Oi, mä en ole ikinä uskonut tuommoista. Huhhuh. Ei jumalauta. Mutta mä tiedän, että faneilla, mä tiedän, että teillä on vaikeaa nyt ajatella positiivisesti, mutta tuleville kausille. Meillä on 2 kautta jäljellä. Nyt on runko, joka voittaa. Alright. Ja meillä ei ole mitään syytä, miksi me ei saataisi pidettyä tätä samaa. Nyt mä oon kattonut noita draftipelaajia. Mä haluan vaan katsoa, kun voittaa Stanley Cupia palkinnon. Ei voi olla totta. Vancouver on finaaleissa. Kato, kun ne voittaa tämän kannun ihan oikeesti nyt. Simuloidaan varaustilaisuuteen. Pasi olisi tehnyt. Olisiko Pasi ratkaissut? Pasin kanssa me ei oltais kyllä autut tossa tilanteessa. No niin, olemme päättäneet, että olet olennainen osa organisaatiomme. Päätimme tarjota sinulle 5 vuoden diilin. 5 miljoonaa seuraavat 5 vuotta. Oi, kyllä rahaa tulee. Kato, Bostonista. Siis meidän pitää joskus tehdä franchise-mode, missä voi saada monoa. Se voisi olla joskus ihan hauska. Sitten me voitaisiin mennä jengistä jengiin. Tammepää tarina, mutta joo, vielä 2 kautta jäljellä Pohjoismaiden tarinaa. New York Rangers. Okei, Rangers voitti Vancouverin loppujen lopuksi sitten Stanley Cup-finaalissa. Game 7:issä
Me oltiin lähellä, mutta kaukana. Me oltiin lähellä, mutta kaukana. Ei vaan niinku... Mitä se Ehlers tienaa hirveästi näkynyt? Ehlers tienaa 7 milliä per vuosi. Voidaan nyt katsoa, me ollaan katsottu jo noin runkosarjan tilastot, niin katsotaan nyt nämä playoffitkin. Siis vaikka nyt kävi huonosti, niin ehdottomasti piti ottaa Alexander Barkov joukkueeseen. 11 pistet 12 peliin plus 5. Niin kuin oli sen Björkin arvoinen se chanssi, että Barkovin avulla me oltais voitettu se Stanley Cup. Pettersson -5 oli pettymys. Ehlers piste per peli. Kova nakki. Mielestäni ykköskentä sentteri. Tietenkin vikapeli pelasi Barkovi. Vikat 2 peliä pelasi Barkovi ykkösen keskellä, mutta kova nakki oli pettymys. Helenius ykkösessä 6 pistet -8 ei riitä. Siis ykköskenttä jopa niinku statselta niin kusi meille tämän homman. Ykköskenttä niin ei ollut samalla tasolla runkosarjassa. Vinnikin Vancouver-sarjassa ei ollut enää parhaimmillaan. Toiset on puhujia, toiset tekijöitä. Luvataan, mutta ei toimita. Ei, mutta sitä. Jos chatissa joku lupaa jotain, niin mulla on aina erittäin pieni. Tietenkin respect, jos ne aina tekee, mutta niin kuin ikinä usko face-valueella, mitä jengi kirjoittelee sille. No niin, palkinnot. Stanley Cup, New York Rangers, President's Trophy, Dallas Stars, Vancouver. Yksittäiset palkinnot. Artros. Jos sulla olisi ollut Vinni, että olisi ollut noin pitkälle, niin Vinni oli kyllä loistava. Tää oli kyllä sairasta. Hartti Carsonille ja McTavisille Artrossi. Hyvin menee kyllä Anaheimilla. James Norris, Dahlin, Lady Byng, Nylander. 2 kautta putkea. Mitä se Nylander on tehnyt? Aivan kunnon herrasmies pelaaja. Lahjoittaa mailoja junnuille ja mitä ikinä. Vesna meni Demkolle. Okei, mielenkiintoista. Meidän pudottajalle. Emil Vinni, William M. Jennings. Vähiten päästettyjä maaleja. Maalivahille, joka on pelannut vähintään 25 ottelua. Siis Vinni. Ja hei, se oli muuten Niklas Kokkokin viime kaudella. Meillä on 2 aikaisempaa William M. Jennings -voittajaa. Huhhuh. Bill Masterton Memorial Trophy Brandon Carlolle, Jack Adams, Turigny, selkeä Jack Hughes ja siinähän ne on. Maurice Richard, Auston, Matthews. Noniin, hei, mä jätän jakson tähän 2 kautta jäljellä. Kertokaa, mitä mieltä olitte jaksosta. Kertokaa, mitä te tekisitte viimeiselle 2 kaudelle. Mä yritän pitää Barkovin, kunhan se ei liikaa laski overallissa, ainakin johonkin 4. Musta se on clutch-pelaaja. Kunhan se ei lopeta vaikka uraansa. Katsotaan muuten se. Mä katon kanssa muuten, onko ekan rundin lopulla eurooppalaisia ketään. Ei vaikuta olevan ketään niin kuin hyviä ainakaan. Ei ole mitään hidden game. Siellä oli pari eliittiä, mutta oli enemmän kärjessä. Nyt itse asiassa nyt mä en niin monta scouttia edes ostanut tai hommannutkaan ennen kautta, mutta ruvetaan olemaan aika franchisein lopussa, niin pikälläkin on vähemmän merkitystä. Omistaja haluaa meidän voittaa Stanley Cupin, ei onnistu. Noniin, missä meidän lopettaneet pelaajat on nyt? Please, älä Barkovia eläkkeelle. McDavid, Draisaitl, Nylander, Marner, ei herra jestas, Reinhard, Eichel. Noniin, nyt on sitten aika iso osa NHL:stä lopettanut. Noniin, Barkov ei lopettanut, mutta se on loistava. Roope Hintz, Haimani. Toi tekee muuta hyvää sitten tulevaisuudelle. Saros lopetti, Binnington, Thompson. Yleensä tämä 8-kausi. Tämä 8-kausi on semmoinen, että nämä isot pelaajat rupeaa lopettaa. Jack Eichel on päävalmentaja. Ei mitään, 2 kautta aikaa NHL 26 franchise modeja. Jatketaan tätä hei ensi viikon keskiviikkona. Eikä ensi viikolla saada taas keskiviikkona niin kuin normislotteja tämä franchise. Nyt on tullut tiistaina ja torstaina. Mutta hei, ei mitään. Iso kiitos teille, kun olette kattonut tämän liven. Kiitän. Jos tykkäätte contentista, muistakaa tilata kanava. Ja hei, muistutus kanssa mun ja J. Parkkilan uudesta podcastista. Linkki löytyy deskistä ja se löytyy ihan Tammenpää X Parkkila tai toisinpäin nimelläkin kanssa. Alright, ei mitään. Hei, lauantaina seuraava live tällä viikolla. Nähdään silloin. Kiitti, jammer.